Sen ottelujen perusteella täytyy sanoa se, että mielestäni hän on yksi tämän turnauksen parhaita, ellei paras tuomari. Tässä Tom Rennie, Kanadan päävalmentaja, joka joutui isoihin saappaisiin hyppäämään, kun Dave King on aikaisemmin olympiaryhmää valmentanut. Ja siinä mietteli Skurre Lindström, joka aamupäiväharjoituksessa, joukkueen aamupäiväharjoituksessa käveli niin, että melkein rako tuli jäähallin lattiaan. Mutta se on ihan oikein, että ajatukset liikkuvat ja mieskin liikkuu. Toivottavasti pelaajatkin liikkuvat samalla tavalla. Homma alkaa olla valmiina. Suomen ja Kanadan välinen semifinaaliottelu ja jälleen kaikki pelissä. Eli vain voitto kelpaa, sillä pääsee finaaliin. Corey Hirstin torjuntaprosentti 92,3. Hänen taakseen on tehty 13 maalia. Jukka Tammen torjuntaprosentti 91,3 tarkalleen. Ja hänen taakseen tehty 2 maalia. Jukka Tammi, yksi meidän joukkuemme kokeneimpia pelaajia, pelaa tänään 3. olympiaturnaustaan. On myöskin esiintynyt 5 kertaa maailmanmestaruuskilpailussa, on tänään yksi meidän tukipilareistamme. Suomi luottaa maalivahtipeliinsä siinä kuin se luottaa kenttäpelaajinkin, ja näin ensimmäinen erä liikkeelle. Ja suomalaisaloittajana siis numero 14 Raimo Helminen, ja Raipea vastaan Peter Nedved, yksi tämän Kanadan joukkueen supertähtiä. Ja siitä peli käyntiin, ja näin Kanada voittaa aloituksen. Brad Werenka, Kanadan puolustaja numero 5, työntää kiekon Nedvedille ja sitten nopeasti Suomen alueelle, jossa suomalaispuolustajista Hannu Virta ensimmäisenä paikalla. Ja saman tien heti on rangaistus tulossa. Ainoastaan 11 sekuntia ennättää peliä kulkea, niin jo lähtee ensimmäinen mies rangaistusaitioon. Ja valitettavasti se on Suomen pelaaja. Raipe Helminen, 2 minuuttia. Ja siinä näette, Raipe saa huitomisesta 2 minuutin rangaistuksen, niin kyllä tuli pahaan paikkaan heti tämä rangaistus. Siinä kyllä Nedved koukki Raipea ensin mennessään ja kuittaus tuli heti, mutta nyt ei kyllä kuittailla paljon kannata. Nyt pitää pelata ja tarkasti. Suomi joutuu heti pelaamaan alivoimapeliä ja Nedved aloittaa Kanadan puolelta ja Suomen alueella ollaan. Ja nyt pojat äkkiä kiekko sieltä pois. Suomi on pelannut hyvää. Oikein hyvä alivoimapeliä tässä turnauksessa, mutta tietysti ottelu alkaa sikäli pahasti, että oma peli joudutaan vähäksi aikaa jäädyttämään ja sitten menee hetken aikaa ennen kuin saadaan kunnon hyökkäyspeli käyntiin. Kanada lähtee rakentamaan ylivoimapeliä. Nedved on yleensä se pelaaja, joka kiekkoa ylös tuo. Schreiber ja Rua ovat tämän ketjun laiturit hyvin. Virta on vastassa. Virta Kiprus on Suomen puolustuksessa. Nyt vaihdetaan pois. Vaihdetaan kaikki alivoimapelaajat saman tien jäältä. Ja näin rangaistusta on 1,5 minuuttia kulunut. Siinä olisi hyvin nyt hämäläinen siniviivalla vastassa. Jukka Tammi tulee rohkeasti ulos maalista. Werenka ei pysty pysäyttämään. Nieminen on samassa kulmauksessa kaivamassa kiekkoa. Näin terävä rajutaklaus Strömbäriltä. Sillä kanadalaispelaaja irti kiekosta ja Rua kaivaa kiekon itselleen. Ennättääkö Essi Keskinen sinne? Maier työntää kiekko takaisin maalin taakse. Sitten Schreiber ja hänet taklaa hyvin Strömbäri irti. Ja näin Suomi taistelee. Ja siinä on hämäläisellä pitkään aikaa pistää kiekko Kanadan alueelle. Hyvin toimii Suomen alivoimapeli. Rajua taistelua. Suomi vaihtaa jälleen uudet 4 miestä kentälle ja rangaistusta juuri nyt minuutti jäljellä. Ja Mika Nieminen karvaa kiekon itselleen ja väkisin maalille Essi Keskiselle. Essi vetää, Mikalle tulee uusi paikka ja Suomelle tulee vielä paikka, kun Jutin tulee vastaan, mutta ei pääse vetämään. Siinä oli ensimmäinen Suomen paikka ja alivoimalla kaiken lisäksi vielä Nieminen. Hän teki hienosti USA:ta vastaan alivoimamaalin. Nyt Kanada tulee jälleen ja se on hakenut myöskin uusia ylivoimapelaajia. Tammi jälleen hyvin vastaan. Paul Kariya on tullut kentälle numero 9. Tämä vaarallinen laituri, nopea laituri. Kanada saa kiekon siniviivalle. Laukausta siitä ei päästä vielä vetämään. 1,5 minuuttia rangaistusta jäljellä. Janne Laukkanen ja raju. Janne taklaa Kariya. Ja nyt tulee paha syöttö luukulle ja Tammi torjuu vain puolittain. Mutta kestää vielä rankkaa taistelua. Heti ottanut laulussa ja Suomi jaksaa taistella. Kyllä alkaa rajusti tämä ottelun ensimmäinen erä suomalaisten kannalta. Sitten pääsee Saku Koivu väliin ja nyt vain pojat rauhallisesti aikaa. Kanadalla on pahasti vaihto kesken ja näin Suomi pääsee rauhoittamaan peliä. 10 sekuntia rangaistusta ja Hanttavirta pelaa hienosti tilanteen loppuun saakka. Kanadalla Greg Johnsonin johtama ketju jäällä ja Suomi on hetken kuluttua täysilukuinen ja sitten rauhallisesti pojat oma peli käyntiin. Alivoimapeli meni hienosti. Kiprusov, häntä ahdistaa Kariya, vastaan tulee myöskin Johnson. Jere Lehtistä taklataan, Raipe hyvin Virralle ja Virta ajaa yli viivan ja hyvä harhautuslaukaus ja Virta ajaa paikkaan ja terävä laukaus ja Corey Hirst torjuu. Erittäin hyvin Hanttavirta hakee vetopaikan, harhauttaa siinä kanadalaispelaajan. Terävä rannevippaus, mutta Corey Hirstia ei tällä vielä yllätetä. Suomi pelasi kuitenkin hyvän alivoiman. Joo, Suomi pystyi tosiaan hyvin pitämään linjaa ja tässä vaarallinen Kariya ja oikeastaan pystyy luomaan ainoa paikan.
tästä ensimmäisestä alivoimapelistä joka tapauksessa näkisin, että kyllä leijonat uhrautuvat tänään kaikkeen. Siellä joka mies taklasi niin, että paukkui ja aloitus Kanadan alueelta. Essi Keskinen aloittamassa. Anteeksi, Janne Ojanen aloittamassa, eli Jannen ketju on nyt jäällä. Laidoilla pelaavat siis Petri Varis ja toisessa laidassa Mika Alatalo. Ja puolustajaparina meillä nyt takana siellä on Erik Hämäläinen numero 4. Ja toisena pakkina täällä takana on 26 Mika Strömberg. Ja Kanadalla kentällä 22 Parks, 8 Joseph ja 7 Slasko ja David Haaland ja Derek Meyer ovat kanadalaisissa puolustajat tämän ketjun takana. Siitä pitkä kiekko. Janne Ojanen, yksi Suomen joukkueen tehomiehiä tässä turnauksessa. 4 maalia ja 2 maaliin johtamatta syöttöä, eli hän jakaa tämän pistepörssin kärkipaikan yhdessä Marko Kiprusovin ja Raipe Helmisen kanssa. Samaan aikaan Suomi vaihtaa. Eli kentälle tulee Helmisen johtama ketju. Helminen voittaa aloituksen. Janne Laukkanen ei pääse vetämään ja menettää pahasti kiekon omalla siniviivalla. 2-1 vastaan Kanada tulee. Laskou. Terävä laukaus, mutta reilusti ohi maalin. Kovin itsekkäästi Laskou pelasi. Ja nyt suomalaisissa puolustajista tällä hetkellä Timo Jutila on siellä maalin sisällä. Tässä kuitenkin näytetään vielä tilanteen rakentajaa, eli Laskoa, joka on hyvä maalintekijä. Tällä hetkellä ottelun ensimmäistä erää on pelattu 3 minuuttia, kun Kanadalla on paikka, josta Lasko laukoo selvästi ohi Suomen maalin ja samaan aikaan Jutila ajautuu sinne verkkoon. Siinä Lasko pelasi varsin itsekkäästi tämän tilanteen, vaikka hän on siis jo 4 maalia tässä turnauksessa pystynyt Kanadalle viimeistelemään. Suomella Raimo Helmisen johtama ketju edelleenkin jäällä ja Helmistä vastaan hetken kuluttua aloitukseen tulee numero 14 Brian Shavitz. Kanada pelaa 4 ketjulla ja aloitus voitto Kanadalle. Astley pistää kiekon maalin taakse. Jukka Tammi pelaa rohkeasti ja liikkuvasti niin kuin pitääkin. Schlegel. Punapaidat joutuvat hakemaan keskellolta vauhtia, koska siellä pari pelaajaa oli paitsioasemassa. Jutila. Jutila roikku Raipe Helmiselle. Miksa Mäkeläkään ei pääse tilanteeseen. Sen sijaan Janne Laukkanen tulee hyvin paikalle. Kappanen leikkaa maalille. Raipe Helminen ottaa kiekon hyvin. Nyt tulee myöskin Hannu Virta jo kentälle. Virralle pelataan paikka ja Hanta pelaa hyvin. Laukkaselle ja nyt siitä vai laukauksen. Janne vetää maalin eteen ja siinä on Mäkelä nostaa jalkansa juuri parahiksi. Ja kiekko menee ohi maalin. Siinä oli hyvä kuvio, jota rauhallisesti rakennetaan. Laukkanen jättää Helmiselle. Suomella on koko ajan vaihto kesken. Helmistä ottaa Norris, Dwayne Norris, yksi Kanadan vaarallisimpia pelaajia, numero 10, Helminen. Mäkelä leikkaa maalille ja siellä nyt pidetään aika rajusti Sami Kapasta kiinni. Tämä taistelee loppuun saakka ja kanadalaiset eivät pääse omalta alueeltaan kunnolla ylös. Ja sitten jälleen pitkä kiekko, 3.57, ensimmäistä erää pelattu ja hyvin Suomi alivoiman jälkeen on päässyt peliin sisään. Kyllä, ja kyllä näyttää, että tuossa ei montaa puolustustilannetta Kanadalle on tullut, mutta Kanada pyrkii pelaamaan ylhäältä kiinni, eli vähän niin kuin tyypillisempää kanadalaista kiekkoa. Peter Nedved aloittamaan Esa Keskistä vastaan. Nieminen, Keskinen, palo, siinä on Suomen ketju, siinä Essi Keskinen ja puolustajaparina Kiprusov, Virta. Näissä aloituksissa nämä Pohjois-Amerikan ryhmät ovat hyviä, kun siinä Nieminen jälleen riistää kiekon itselleen, Höys tulee vastaan ja pystyy peittämään. Nopeasti palauttaa palokiekon Essi Keskiselle. Tämä tarjoilee sen takaisin Niemiselle. Kiprusov joutuu nyt vähän viivalta peruuttamaan, kun Kanada pääsee tulemaan vastaiskuun. Ruaa ja paitsio. Siinä Nedved ja Ruaa vähän hätäilevät ja näin. Tämä numero 25, Jean-Yves Ruaa, toi kiekon yli viivan. Samassa hyökkäyksessä siis mukana ketjun keskushyökkääjä Peter Nedved. Ruaa ei tässä turnauksessa ole vielä pistetiliään avannut ja mikäli se meistä on kiinni, niin tässä ottelussa hän ei sitä ainakaan avaa. Saku Koivu, eli Peltonen, Koivu, Lehtinen, mahtavassa vireessä koko turnauksen ollut ketju. Hyvin pystyyn Strömberin ja Hämäläisen kautta. Siellä koukutaan Jere Lehtinen yritti keikosta, sitten Saku Koivu, Nedved sitoo hänet kaksin käsin ja väkisin sieltä yrittää Lehtinen tulla välistä. Koivu, Peltonen, pojat eivät saa kiekkoa hyökkäysalueella pidettyä, mutta Hämäläinen palauttaa sen nopeasti Kanadan alueelle. Derek Meyer, kanadalaispakki numero 4, ja hänen kanssaan normaalisti pelaa numero 28 David Haaland. Schreiber maalin eteen, paasti ja Tammen loistava torjunta.
Siinä oli pikkaisen Suomen puolustus myöhässä ja näin pääsi Ruas Raiberin syötöstä ohjaamaan maalin kulmalta. Ja saman tien maali on taas sitten jo metrin kaupalla pois paikoiltaan. Tässä tämä tilanne uudelleen. Joo, kyllä Strömberg on mukana siinä tilanteessa, mutta siitä huolimatta Ruas pääsee laukaisemaan. Tammi on hyvin paikalla. Ja rajusti siinä Ruas vielä ajaa. Strömbergin avustuksella tosin Tammen päälle. Siinä tilanteen järjestäjä. Ja Taisto pistää rensselit kuntoon. Ja vähän remmejä kireämmällä ja sitten homma on taas selvä. Ja tärkeä aloitus omalta alueelta. Janne Ojanen aloittamassa suomalaisista. Ja häntä vastassa kanadalaispelaista 20 Greg Johnson. Hyvin Varis pelaa Laukkaselle. Jutila. Alataloa hän hakee. Ja siinä ottaa Ojanen miehen kiinni, mutta ei pysty siinä Alatalo katkaisemaan. Näin jälleen yksin yrittää tulla tällä kertaa Carrea. Odottaa toista aaltoa, sieltä toinen aalto tuleekin. Laukkasen raju taklaus ja hyvin on Ojanen maalilla katkaisemassa. Siinä rauhallisesti Janne pelaa tilanteen loppuun saakka. Nyt on Varis täydessä vauhdissa toisessa laidassa menossa. Syöttö Varikselle tuleekin vähän pehmeästi, ehkä Pete menee mielestäni paikkaan ja näin Kanada ottaa kiekon itselleen, mutta rauhallisesti jälleen Virta Kiprusova puolustajaparina on jo keskialueella katkaisemassa. Suomi pelaa nopeita vaihtoja puolustuksessa, se on selvästi jo nähtävissä. Ketjut sentää vähän pidempään siellä viihtyvät. Nyt Kanada lyö taas kertaalleen pitkän, sitä pitkää ei kuitenkaan tule, koska Kiprusova ennättää kiekkoon ja Helmisen ketju on jo jäällä ja Raipe täydessä vauhdissa. Joseph kanadalaispelaajista kaikkein ylimpänä karvaamassa. Taitavasti jättää Mäkelä Helmiselle, Helminen ajaa yli viivan, Mäkelä ajaa maalille ja syöttö siihen luukulle tulee loistavasti ja siinä kiekko jo pomppii Corey Hirschin enän edessä, mutta vieläkään ei Leijona pysty sinne nostamaan kiekkoa maaliin. Joka tapauksessa hyvä hyökkäyksen rakentelu, josta Kanada jälleen joutuu lyömään pitkän kiekon. Kyllä joka kerta kun Suomi pääsee Kanadan alueelle, niin siellä aina sellainen pieni, ei nyt ehkä paniikki, mutta tällainen hätäily on ominaista. Kyllä, ja tässä Kanadan puolustajat joutuu pudottaa aika pahasti siniviivan. Siinä jää hyvä tilanne Suomelle. Maalin edustat, molempien maalin edustat on aina tärkeitä paikkoja kanadalaisiin vastaan. Pitäisi pitää oma maalin edustaja tyhjänä ja mahdollisimman monta omaa hyökkääjää Kanadan maalilla. Schlegel aloituksesta kiekko Kanadalle. Näihin pojat saisivat kiinnittää entistä enemmän huomiota, mutta kyllä Schlegelin syöttökin menee aivan minne sattuu, eli yhtään pelaajaa ei ole siellä päinkään. Eli Kanadan puolustajien avaussyötöt pääsääntöisesti kyllä menevät pitkiksi. Eli heidän pelinsä perustuu enemmänkin siihen, että alhaalta kiekkoa lähdetään tuomaan ylös. Tämä numero 44, Bradley Schlegel, joka edellisen syötön antoi, on harvoja pelaajia tästä joukkueesta, joka oli myöskin Kanadan olympiajoukkueessa Albertvillen kisoissa 92, jolloin Kanada sijoittui oikeastaan varsin yllättäen hopealle. Ja Albertvillessähän Suomi ja Kanada eivät kohdanneet, mutta sen sijaan Kälkärissä Suomi voitti komeasti 3-1. Nyt ensin keskinen suomalaisaloittajana keskinen voittaa aloituksen, mutta Strömberg ei enätä aivan saada kiekkoa pysymään hyökkäysalueella. Se joudutaan vain lyömään sinne. Meyer. Eli Nedvedin ketju on tällä hetkellä Kanadalta jäällä. Strömberg ja rajusti Strömberg jälleen ajaa miehen kiinni. Sitten Häväläisiltä viedään kiekko. Essi Keskinen heittäytyy ja nyt on paha paikka tulossa. Ja taas kanadalaispelaaja ajaa päin Jukka Tammea ja maalia. Siinä pikkainen virhe Erik Hämäläiselle ja heti terävä vastahyökkäys. Ja kyllä näissä se tavallaan se Kanadan voima juuri on. Kyllä, mutta niin kuin tässä nähdään, niin toi Tammen katkaisu on todella hyvä tähän syöttöön. Hän estää ton tilanteen omalla mailapelillään. Siinä Peter Nedved. Tämä yksi sensaatio Kanadan joukkueessa. Poikkasi 17-vuotiaana Tšekkoslovakiasta Kanadaan ja on Vancouverin NHL-pelaaja. Saatiin houkuteltua isolla rahalla tähän olympiajoukkueeseen mukaan, kun Marko Paloa koukitaan. Siinä Schlegel ottaa häntä oikein kaksin käsin. Rob Hearn ei puutu tilanteeseen. Nieminen, hyvin Nieminen näkee keskellä vapaana olevan palon. Palo ajaa väkisin sinne yli siniviivan, sitten Keskinen on paitsioasemassa. Ja näin vihellys myöskin tulee, koska suomalaiset tilanteen loppuun saakka pelasivat. Siinä Mika Nieminen ja nyt vuorostaa Marko Palo. Nyt
yksi Leijonajoukkueen raataja Marko Palo, Hämeenlinnan pallokerho. 28. maaottelu Leijonapaidassa veneillään. Ja Marko, niin kuin monet muutkin, ovat tästä joukkueesta ensimmäisessä olympiaturnauksessaan mukana. Suomelta Saku Koivun johtama ketju jäällä. Kohta 7 minuuttia ottelun ensimmäistä erää pelattu. Tilanne on 0-0. Ja te seuraatte suoraa lähetystä Jöviikin olympiahallista semifinaaliottelusta Suomen ja Kanadan välillä. Ja nyt on tulossa rangaistus. Voi voi sentään. Seinäkampituksesta Rob Hearn näyttää ajassa 7-0-3 suomalaispelaajalle. Rangaistusta Janne Laukkanen, rangaistus aitioon. Siinä oman alueen pelissä, tässä näette uudelleen Dwayne Noriksen kanssa, hän siinä kamppailee ja sitten mailaa Noriksen jalkoihin ja siitä Jannelle rangaistus. Ja näin Suomi joutuu toistamiseen tässä ottelun ensimmäisessä erässä ahdinkoon. Suomi on kerännyt kaiken kaikkiaan 64 rangaistusminuuttia ennen tätä turnausta ja Janne Laukkasen kontolle niistä on kertynyt 20 ja nyt tuli siis 2 lisää. Eli Saku Koivun kanssa Janne on meidän jäähytilastomme kärjessä. Siellä on kanadalaisaloitteesta Greg Johnson, vaarallinen kanadalaisketju tämä, missä Kontos pelaa toisessa laidassa ja Carey ja toisessa laidassa. Suomi saa kuitenkin heti välittömästi kiekon lyötyä omalta alueeltaan pois ja näin aloitus tuodaan keskialueen puolelle. Siinä Paul Carey ja yksi puhutuimpia kanadalaispelaaja myöskin Nedvedin ohella tällä hetkellä. Pinnamäärä on korkea ja Careyhan on Anaheimin ykkösvaraus viime kesältä. Johnson ja Ojanen vastakkain aloituksessa. Ja nyt taas suomalaisten tarkka alivoimapeliä pitäisi toivoa. Alatalo ja Ojanen ovat suomalaishyökkäjistä jäällä. Kanada saa kuitenkin nyt ylivoimapelinsä käyntiin. Rangaistusta vasta parikymmentä sekuntia kulunut. Ja sitten tulee Verenkalle paha virhe. Siniviivalla siinä tulee syöttö, jota hän ei pysty ottamaan vastaan. Ja meillä on sopivasti aikaa Astley. Tämä numero 24 on yksi sellainen pelaaja, jolle Kanada pelaa näissä ylivoimapeleissä kyllä viivalle paikkoja. Hänellä on terävä kova laukaus. Kiprusov ja Virta ovat suomalaispuolustuksessa. Jälleen kiekko ränniin ja siellä suomalaiset painaisivat nyt sen väkisin jonnekin muualle. Kiprusov siellä on painamassa. Ojanen tulee apuun ja sitten taistelee siinä myöskin Alatalo. Astley saa veivattua kiekon Konttosille. Poikittaissyöttö pahasti, johon Ojanen ei pääse väliin. Ja nyt siellä odottaa kyllä Konttos pahasti maalin edustalla pitkää vailla jäässä vapaana. Ja sitten Suomi taistelee taas kiekon Kanadan alueelle. Onneksi saadaan uudet alivoimapelaajat jäälle. Minuutti rangaistusta on vielä jäljellä. Verenka. Kanadalta rohkea poikittaissyöttö, sillä haettiin keskialueelta Johnsonia, näin Kanada joutuu vaihtamaan ylivoimapelaajat ja Suomella on aikaa pelata pitkään tämä tilanne. Suomalaispuolustukseen ovat tulleet Hämäläinen ja Strömbergin pari ja hyökkäinä siellä ovat Helmisen Raipe ja Mäkelän Miksa. Siinä menee Schreiber yli viivan, hyvin pääsee taas Mäkelä tällä kertaa kiekkoon, mutta nyt vain se pitäisi saada pois sieltä Raimo Helminen. Raipe pelaa taitavasti omalla alueellaan ja sitten rauhallisesti vain kiekko keskelle. Hienosti pelattu tilanne. Siinä pojat pelaavat jopa hyökkäykseen kiekon. Ja näin Hämäläinen Helmiselle 20 sekuntia rangaistusta jäljellä. Nyt pojat älkää vain sitten antako kiekkoa Kanadalle siellä omalla puolustusalueella juuri näin. Ja sitten vain läpi siitä. Nyt on Raipella mahdollisuus polkea vaikka karkuun ja väkisin vain maalille. Raipe menee ja työntää, mutta siinä maalivahti Corey Hurst pystyy torjumaan. Aivan ei siinä Malmöön pelaajan potku riittänyt, mutta sen sijaan siellä riittää aikaa, kun pojat sulkevat kiekkoa laittaa vasten muutama sekunti rangaistusta jäljellä ja hyvin tulee suomalaispelaista Essi Keskinen jälleen keskialueella vastaan ja Suomi kesti tämänkin alivoiman ja Marko Palo polkee perään. Reilut 9 minuuttia ottelun ensimmäistä erää pelattu 0-0 tilanne ja Suomi on 2 alivoimaa pystynyt tappamaan. Sormunen. Syöttö kuitenkin suoraan puolustaja Haalokille. Maier. Maier pystyy, siihen pääsee hyvin suomalaispelaista keskinen väliin ja antaa Marko Palolle nopeasti. Palo pystyyn, pitkää kiekkoa ei tule ja siinä jälleen suomalaispelaaja kaadetaan. Mika Nieminen kaadetaan, Rob Hearn ei myöskään tähän reagoi, sen sijaan yleisö reagoi villisti tähän. Essi Keskinen katkaisemassa hyvin, ei onnistu siinä kahdella kahta vastaan. Kanada tulee Lascaux ja yksityisyrittelijäisyyttä tältä seiskalta on aika paljon nähtävissä, se on meidän onnemme. Siinä pitäisi miehelle ehkä jossain vaiheessa antaa vaikka oma kiekko käyttöön hetkeksi aikaa, niin sillä tavalla pääsisi peliin paremmin mukaan. Suomella vaihto kesken, Essi Keskinen menee juuri aitioon. Näin Kanada pääsee yli viivan, nyt vain joku siihen eteen pian. Siinä oli kiekon ylöstujena nimenomaan Lascaux. Palo, Lascaux vapaana, jättää Astille tämän kova laukaus. Ja sieltä heilahtaa Jukka Tammen hanska. Ja kiekko on kuin liimautuneena sinne.
Näin Kanadan hyökkäys päättyy Jukka Tammen hyvään torjuntaan. Näissä tilanteissa on parasta se, että kiekko ei putoa jäähän, eli maalivahdilla on sellainen päivä, että nämä lätyt napsahtelevat hanskaan, eivätkä putoile siihen eteen, koska siinä on kyllä Kanadan yksi pelin vahvuus, että näistä irtokiekoista näitä maaleja lyödään. Nedved potkii aloituksesta kiekon, mutta nyt saadaan omassa päässä aloitus kuntoon. Koivu. Ville Peltonen takana hyvin, Koivu hänelle jättääkin ja Ville ajaa maalin eteen. Hyvä syöttö Koivulle ja Koivu vetää siellä. Nyt on vähän Corey Hurskin pihalla, kun ei näe missä kiekko on. Kova laukaus. Tällä kertaa laukana Jannu Virta jälleen, nyt on rangaistus tulossa ja nyt se tulee Kanadan joukkueelle ja Suomi pääsee ottamaan kuudennen kenttäpelaajan jälleen rauhallisesti. Pojat, pelatkaa tilanne vain loppuun, tehkää vaikka maali, Höstorjuu jälleen. Laukkanen on viivalla vastassa ja palauttaa nopeasti kiekon ja Hanta Virta poikittain hyvin ja Ville Peltonen ajaa maalille, mutta nyt Kanada pääsee väliin ja ajassa 10.42 rangaistus Kanadan joukkueelle kiinni pitämisestä ja Suomen ensimmäinen ylivoimapeli tässä ottelun ensimmäisessä erässä. Ja rangaistusaitio on kanadalaispuolustajista numero 5, Brad Wawrinka. Pelannut muun muassa Edmontonin joukkueessa NHL:ssä. Suomi pystyy luomaan hyvän paineen nyt tonne maalin eteen. Ja siinä ei auta puolustaja muuta kuin sitoo edestä Suomen mies pois. Ensimmäistä kertaa tässä ottelussa Suomen ylivoimapeli. Ja Kurre ja Ara pistävät kentälle sitten koostumuksen, joka sitä ylivoimapeliä yrittää järjestää. Eli Essi Keskinen on keskellä, Mika Nieminen vasemmalla puolella ja Marko Palo oikealla puolella. Eli ihan normaali hyökkäyskolmikko. Puolustuksessa on vähän muutosta. Eli Timo Jutila ja Marko Kiprusov siinä Suomen ylivoimatilasto näkyvissä. Eli mukavasti ylivoimamaaleja on pystytty tekemään ja nyt lähtee tärkeä aloitus Greg Parks Essiä vastassa ja siitä Nieminen pääsee potkimaan yhdessä Essin kanssa kiekon Kiprusoville ja homma lähtee pyörimään. Keskinen Kiprusov, joka on tehnyt siis jo 3 maalia tässä turnauksessa. Kiprusov uudelleen. Laukaus hyvin, siinä pojat ovat irtokiekkoa yrittämässä, mutta Kanada pystyy lyömään kiekon päätyyn. Kiprusov, joka on ilman muuta ollut yksi Leijonien positiivisimpia ja parhaita pelaajia turnauksessa tähän mennessä. Todellinen läpilyönti kansainväliseen jääkiekon eliittiin. Sitä voidaan sanoa, kun Essi Keskinen vie hyvin yli viivan. Juti on viivalla jälleen, Keskinen jakaa. Marko Palo on P-pisteiden välissä laukojan paikalla. Kun hyvin tulee Palolle paikka ja Palo vetää vähän ohi. Hyvin Essi malttoi odottaa Kiprusov. Saako Suomi uudelleen kuvio rakennettua? Nieminen jättää hyvin taaksepäin. Ja näin Palo saa Keskisen avulla kiekon Suomen joukkueelle rangaistusta vielä yli minuutti jäljellä. Ja homma pelaa. Nyt vain painetta sinne Hössin maalin edustalle. Palo ajaa maalille, siihen yrittää Nieminen myöskin syöttää, kanadalaispelaaja pääsee väliin ja Kanada pystyy purkamaan ja se saa myöskin vaihdettua alivoimapelaajat. Siinä pitkään pojat pyörittivät, Keskinen nopeasti, kiekko jälleen maalin edustalle, Höös. Ehtiikö Miksa Mäkelä katkaisemaan? Kyllä ehti ja potkii Jutilalle, Jutila antaa nopeasti maalin edustalle, Kiprusov. Keskinen kova laukaus ja jälleen Höös torjuu vain puolittain. Keskinen pääsee uudestaan kiekkoon Kiprusov. Ja nyt rauhallisesti vain pojat, ettei tule harha syöttäjä. Kiprusovin syöttäminen jos Schlegelille. Schlegel menettää, Mäkelä jättää Keskiselle. Keskinen rauhallisesti poikittain ja siitä syöttö maalin eteen ja siinä vetää Nieminen ohi aivan avoimesta paikasta. Siinä Jutila pelasi loistavan paikan ja Suomi jatkaa. Kiprusov Niemiselle syöttö ja mylly pyörii. Vajaa puoli minuuttia rangaistusta vielä jäljellä ja Kanadan neliö on nyt jumittuneena paikoilleen. Se yrittää vähän liikkua, kun Suomi pyörittää Keskinen. Siellä näyttää maalin edessä Miksa Mäkelä, että tehkää nyt pojat ja jälleen suomalaispelaaja kaadetaan maalin edessä, mutta nyt ei rangaistusta kuitenkaan tule. Siinä yritti vielä Mika Nieminen heittäytyä kaiken komean päälle, mutta se ei mennyt läpi ja siinä taitaa mennä ja meneekin meidän ylivoimapelimme. Hyviä tilanteita Suomi pystyy rakentamaan, mutta maaleja se ei pystynyt tekemään. Erik Hämäläinen, Kanada on täysilukuinen jälleen, kun Hämäläinen lyö kiekon päälle. Päätyy, siellä on Miksa Mäkelä, Raipe Helminen molemmat paikalla. Ken Lovsin, kanadalaispakki numero 6. Ja häneltä viedään kiekko pois aika lailla. Yksityisyrittelijäisyyttä Kanadan peli tuntuu olevan. Mäkelä näkee hienosti Hämäläisen. Ja nyt Hämäläinen pelaa irti miehen. Juuri niin kuin Erkka sanoi, niin Corey Hurst tulee vastaan, mutta ei pystynyt Hämäläinen viimeistelemään. Sitten kova laukaus taas. Hurst torjuu eteensä. Ja suomalaiset pommittavat hurjasti nyt Corey Hurstin vartioimaa maalia. Sitten paha vastaisku.
Siellä on Karija, heittäytykää pojat, näin juuri pitää tehdäkin. Siellä Suomi taistelee leijonan lailla ja kiekko karkaa keskialueelle. 13.30 kohta pelattu ja Suomella on ollut muutama loistava paikka, mutta on niitä Kanadallakin ollut. Ja sieltä tulee jälleen Schreiber. Tammi peittää kulman pahasti, pomppi jalkoihin ja on pomppia maaliin, mutta Suomella on myös onnea matkassa. Ja sitten siitä yrittää karkuun Ville Peltonen, pitkää kiekkoa ei tule. Höös aika rohkeasti Derenkalle. Näin molemmilla on koko ajan vaihto kesken, kun pelikatkoja ei tule. Tämä Koivun kenttä liikkuu kyllä hyvin, siinä ei ole mitään ongelmaa, pojat jaksavat polkea siellä. Koivu ja siitä välistä vain, jos väylää löytyy, siitä Saku meneekin, laukaus epäonnistuu vain. Maali takaa kuitenkin, kiekko saadaan uudelleen oman joukkueen haltuun. Poikittain hyvin, Alatalo syöttää, laukaus päin heittäytyvää kanalaispelaajaa, siinä oli edessä Hannu Virran laukauksen edessä kanalaispuolustaja. Ja näin meillä on pikkuisen sekakenttä jäällä, siellä pelaa nyt Mika Alatalo tässä ketjussa Hannu Virta katkaisemassa ja sitten Ville Peltonen taistelee ja uhrautuvasti hän tulee myöskin puolustuksen apuun. Suomi vaihtaa koko ajan uusia pelaajia jäälle. Laukkanen. Siinä Ojasen syöttö vähän jää lyhyeksi. Ojanen pysäyttää kuitenkin Ruan ja Laukkanen vie kiekon. Jutila. Hyvin Jutila pystyy Varikselle. Ja Varis polkee, Schlegel taklaa hänet irti ja Dwayne Norris vie kiekon. Marko palo nopeasti heti karvaamaan sinne. Nyt ei anneta kanadalaisille yhtään tilaa. Ja tässä on yksi Suomen ase, kun jaksetaan vain luistella ja karvata, niin Kanadan peli saadaan sillä sekaisin. Norris. Vai puolittainen katko suomalaisilta. Ja näin Kanada saa työnnettyä kiekon kulmaan. Norris ajaa keskelle. Hyvin Suomi katkaisee. Ja Maijerille virhe viivalla. Ja jälleen Kanada joutuu hakemaan uutta vauhtia. Nyt on pelattu jo useita minuutteja ilman pelikatkoa. Reilut 15 minuuttia ottelun ensimmäistä erää pelattu, tilanne on 0-0. Molemmilla on ollut muutama huippuvaarallinen paikka, mutta maaleja ei ole pystytty tekemään. Ja Suomi vaihtaa, Kanada vaihtaa, näin keskisen ketju on Suomelta jäällä. Sormunen, Asi Sormunen Helsingin IFK:n jykevä pakki, joka on ollut myöskin erinomainen tässä turnauksessa, niin kuin koko Suomen joukkuekin, mitä vasta turhaan ketään sieltä esiin ottamaan. Verenkana avaus, Kiprusov. Ei pääse Suomi siitä rakentamaan, Marko Palo. Ja Palo pistää pystyyn ja pistää pitkän kiekon ja näin aloitus Suomen puolustusalueelle. Siinä oli hyvä, erinomainen suomalaispainostus ja Erik Hämäläisen tilanne oli se ehkä se paras siitä. Joo, siinä oli ehkä tuommoinen pitempi jakso tasakentällistä peliä. Tuossa alussa nuo jäähyt rikko pahasti varsinkin, tietenkin Suomen peli omat jäähyt ja sitten vielä oli kyllä hyvä ylivoimapeli. Keskisen Essi pyöritti hyvin tätä Suomen ylivoimapeliä siinä, mutta kuitenkin erikoistilanteet niin rikkoo tuota pelitempoa. Siellä vilahti Kanadan paita päällä myöskin Miriam Bedard katsomossa. Hän on tullut katsomaan kanadalaisten suorituksia. Chris Kontos kanadalaisaloittajana. Taas Suomen kannalta hyvin tärkeä aloitus ja se hävitään Schlegelle. Kiprusov peittää Greg Johnsonin. Kontos, Laskou, siinä pelattiin rauhallisesti omalla alueella, näin ne pystyyn, jolla pystysyötöllä ei kuitenkaan Sami Kapasta tavoiteta, eli Tapanen, Helminen ja Mäkelä, Suomen hyökkäys kolmikko. Johnson, ja taas yksi pitää mennä kahden pelaajan, suomalaispelaajan välissä, hän on pelaa Kontosille hyvin, ja Kontos antaa nopeasti Laskoulle maalin eteen, Mäkelä. Rohkeasti jalkojen välistä syöttö, joka menee kanadalaispelaajille. Erik Hämäläinen sitten syöttö maalin edustalle ja nyt kiekko pomppii suoraan Jukka Tammelle. Se pomppii Hanttavirrasta ja näin Jukan on pakko katkaista peli niin pahasti se tulee siihen kanadalaispelaajan lähelle. Tässä ehkä nyt osoitus siitä Kanadan aktiivista puolustuspeliä. Ajetaan koko ajan puolustajia kiinni ja Suomen on vaikea saada hyvää hyökkäystä lähtemään tuolta omalta alueelta. Tänne Jöbikin halliin mahtuu sellaiset 5500 katsojaa melkein täynnä. Tämä on joitakin vapaita paikkoja. Näkyy kuitenkin vielä Peltonen. Suomi on vaihtanut siis uuden ketjun jäälle. Koivu, Peltonen. Kohta 17 minuuttia pelattu ja Peltonen ajaa väkisin läpi Koivu. Syöttö maalin eteen, jossa kuitenkin Joseph on kanadalaispuolustajana siellä auttamassa omia pakkeja. Hän on tämän ketjun laitahyökkäjä Hämäläinen. Laukausessa kuitenkin on sellainen lihamuuri edessä, että se ei voi mennä sinne. Hannu Virta palauttaa kiekon Koivulle. Siinä on sitten paikka Jere Lehtisellä ja nyt ajetaan jo luukullekin, mutta kiekko karkaa juuri ratkaisevalla hetkellä. Ja näin Hämäläinen polkee perään. Hienosti Virta katkaisee ja nopea pystysyöttö Ville Peltoselle.
ja siitä pitkä kiekko. Derek Meyer, kanadalaispuolustaja, oli mukana myöskin viime kevään maailmanmestaruuskilpailuissa Saksassa. Kaveri, joka on aikanaan varattu Detroitiin vuonna 1986, mutta nämä NHL-pelit ovat nyt jääneet vähemmälle. Ja hän on viimeiseksi esiintynyt Denverin yliopistojoukkueessa ennen kuin sitoutui tähän Kanadan olympiaturnaukseen ja tunnelmaan. Tammelen laukaus. Ja jälleen Jukan on pakko katkaista siinä Peter Nedved lähimpänä hakemassa irtokiekkoa. 17.09 pelattu 0-0. Ja luonnollisesti mitä pidemmäksi peli menee, niin sen tärkeämmän roolin tämä avausmaali tulee saamaan. Janne Ojanen aloituksessa ja vääntää kiekon väkisin nyt omalle joukkueelle. Nämä oman pään aloitukset on hoidettu ja ehkä se on juuri asenteestakin kiinni vähän, että kun on asenne silloin on, niin homma hoituu. Ojanen menettää kiekon, Alatalo paikkaa ja koukkua tulee rajusti ja näin Alatalo menettääkin kiekko sinne. Nedved käyttää kyllä mailaansa oikein rajusti. Janne Laukkanen. Ja Laukkanen nostaa kiekon sinne. Siinä on paitsio tulossa jälleen, kun Petri Varis menee häiritsemään kanadalaispelaajaa. Ja näin pelikatko paitsion seurauksena. Nyt selvästi tässä on sellainen pieni suvantovaihe pelissä, eli kumpikin tarkkailee ja ehkäpä mahdollisesti jo odottaa tämän erän loppua. Petri Varis siinä ensimmäisenä menee vaihtoaitioon, eli Ojasen Jannen ketju vaihdetaan kentältä pois ja Suomen ketjusta keskisen Essin ketju tulee jäälle ja häntä vastassa oli numero 14 Brian Savits. Ja näin Savits lyö kiekon keskialueelle ja sitä kautta hän painaa itse myöskin perään. Ja Strömberg Suomen alueella katkaisemassa. Strömberg ottaa mukaan sieltä omalta alueelta. Ai jaikumpuja törmäävät pahasti yhteen. Nyt tulee kolmella yhtä vastaan Kanadan paha. Norris onneksi. Siinä Savits ei saa kiekkoa haltuunsa. Carrea. Ai jai sentään kun pääsi Kanada pahaa paikkaan. Ja uusi paikka on Savitsille tulossa. Kiekko käy keskialueen puolella kyllä. Siinä ei Schlegel ennätä tilannetta pelata loppuun saakka, vaan kiekko käy keskialueen puolella, mutta siinä tulee paha paikka Suomelle ja paha virhe. Joo, siinä tulee tuommoinen leikkaus, pelaaja törmää ja Kanada saa hyvän paikan, mutta tuhrii. Tämän tilanteen jälkeen tulee vielä uudestaan. Paul Carrea on erittäin vaarallinen pelaaja tuolla maalin läheisyydessä. Häntä on jopa verrattu Gretzkiin, että hän olisi tuleva huippupelaaja NHL:ssä. Kaksi viimeistä minuuttia ottelun ensimmäistä erästä lähteneet liikkeelle. Norris pistää kiekon Suomen alueelle. Nyt pojat koittakas pysyä pystyssä. Hannu virtavuorostaan nyt kaatui siellä. Carrea. Juuri tämä nopea vaarallinen kaveri. Lapsinille syöttö. Tämä laukaus siinä suomalaispuolustajista. Virta heittäytyy uhrautuvasti jälleen kiekon eteen. Ja Suomi pääsee pitkästä aikaa hyökkäämään. Kapanen, Helminen mukana hyökkäyksessä. Helminen vetää sieltä lihamuurin takaa. Mäkelän Miksa, kova laukaus ja oli lähellä. Korjaus torjuu suojuksellaan, mutta ei kyllä laukausta nähnyt. Ja sitten siinä kädelläänkin Savits pelaa pitkään ja hartaasti. Ja siinä on myöskin paitsio saman tien. Ja näin jälleen aloitus keskialueen puolelle. Siinä Brian Savits, juuri tämä, joka murahtelee siinä suomalaispelaajalle, poistuu vaihtoaitioon. Kaksi maalia, kaksi syöttöä tässä turnauksessa. ...18.48 ensimmäistä erää pelattu. Ja suomalaiset vievät aloituksen. Laukkanen, Jutila. Koivun ketju on Suomelta jäällä. Ville Peltonen ohittaa siinä nopeasti Josefin. Nyt ei vain jää syöttötilaa löydy. Ja sitten tulee kilpailuistelu, jossa Jukka Tammikin on valppaana. Ja terävä avaus Jari Lehtiselle keskialueelle. Hän haluaa palauttaa. Siinä on paitsioasemassa kanadalaispelaaja. Näin Suomi pääsee rakentamaan Peltonen. Ja nyt tulee pikkaisen näitä virheitä. Eli Suomi ei saa kiekkoa mukaansa. Rauhallisesti vain pelaten homma hoituu. Meyer lyö kiekon jälleen Suomen alueelle. Ja ensimmäisenä sinne Jutilaa häiritsemään Laskou. Koivu.
ja viimeinen minuutti täyttä päätä meneillään. Ja nyt pojat, se maali olisi mannaa tähän paikkaan. Laukkanen, hyvä harhautus jälleen, kanadalaispelaaja heittäytyy. Ja sitten on Strömberin lusikkapuolen paikka. Ja Strömberi vetää, siellä taitavat tolpatkin jo kilistä. Ja uusi paikka tulee, ei mene vieläkään. Kaksi loistavaa paikkaa Suomella siirtyä tässä ottelussa 1-0 johtoon, mutta ei onnistu. Pitkä kiekko, kyllä oli lähellä. Nyt kävi ainakin kerran, eli käynyt kaksi kertaa tolpassa. Tuntuu, että se toinenkin laukaus osuu vielä tolppaan. Katsotaan. Siinä on ensi yläputkeen ja siinä on sivuputkeen. Voisin tässä vähän sanoa ilkeämielisesti pojille, että vähän tarkkuutta enemmän. Tolppien väliin pitää kiekot lyödä. Corey Hössilä 7 torjuntaa ottelun ensimmäisessä erässä. Suomen maali oli enemmän kuin lähellä. Janne Ojanen suomalaisaloittajana. Ja häntä vastassa Greg Johnson. Ja sitten siinä otetaan aloitus uudelleen, koska Chris Kontos kanadalaispelaista liikkuu liian aikaisen. Eikä vieläkään ole ringin ulkopuolella. Ojanen potkii kiekon itselleen ja pääsee vielä kaiken lisäksi työntämään ja sorkkimaan siinä. Viimeiset sekunnit ovat meneillään nyt tarkasti vain, ettei tule omaan päähän mitään hässäkkää. Carrea ja hänet tiittaa väkisin Strömberg irti kiekosta. Ja Suomi hoitaa tilanteen tyylikkäästi. Ja ottelun ensimmäisen erän viimeiset sekunnit kuluvat. Ja tässä ottelun ensimmäisessä erässä ei tehdä maaleja. Se päättyy maalittomaan tasapeliin 0-0. Ainoastaan 3-2 minuutin rangaistusta ensimmäisessä erässä oli, ja Suomelle niistä tuli 2. Ja Jukka Tammi toisessa päässä 5 kertaa. Toinen erä on valmis alkamaan, ja Erkka, mitkä olivat ohjeet Suomen joukkueelle? No, marginaalit on tässä pelissä varmaan pienemmät kuin aikaisemmissa. Maaleja ei tulla paljon tekemään, että tarkasta puolustuspelistä lähdetään liikkeelle. Kanada pääsi tuossa ensimmäisessä erässä muutaman kerran pahoihin vastahyökkäyksiin ja siitä lähdetään nyt, omiin ei ainakaan montaa tule. Toivottavasti omiin ei mene yhtään. Helminen aloitukseen ja häntä vastaan Peter Nedved, eli täysin samat ykkösketjut aloittavat ottelun. Nedved on vahva näissä aloituksissa, hän on melkein kaikki, oikeastaan kaikki aloitukset voittanut, missä hän on mukana ollut. Rua tähän hakee, tämä ei ole laidassa, mutta puolustaja Verenka nousee hyökkäykseen mukaan. Rua ajaa Suomen alueelle myöskin, Nedved maalin taakse, Kiprusov ottaa hänet syleilynsä ja sitä kautta Suomi lyö kiekon keskialueen puolelle. Kiprusov siinä sitoo rajusti loppuun saakka kanadalaispelaajan ja näin Miksa Mäkelä ajaa yli siniviivan ja pujottelee ja luikertelee, siinä tulee paikka ja Höstorjuu pahasti eteensä ja rangaistus on tulossa. Kiinni pitämisestä on rangaistus tulossa. Nyt meni 29 sekuntia aikaa ja rangaistus tulee. Ja se tulee Kanadan joukkueelle. Edellinen erä eli ensimmäinen erä alkoi sillä tavalla, että ainoastaan 11 sekuntia ennätettiin pelata. Nyt meidän onneksemme se on kanadalaispelaaja Ken Lovesin, joka lähtee rangaistusaition Miksa Mäkelän sitomisesta. Ja paremmin kuin hyvin Suomen kannalta alkaa tämä toinen erä. Joo, kaiken kaikkiaan tämä peli on ollut erittäin siisti, jos vertaa Kanadaa USA:hankin, niin Kanada pelaa erittäin siistiä peliä ja todennäköisesti pyrkii välttämään jäähyjä, koska tietää Suomen hyvän ylivoimatehon. Ja nyt saa Corey Hurs jalloin olla maalinsa sulla tarkkana, kun Essi Keskinen suomalaisista aloitukseen. Keskinen palo ja toisessa laidassa pitäisi olla ja onkin Mika Nieminen. Virta Kiprusov suomalaispuolustuksessa ja kansa vaatii maalia täällä. Hallissa siinä häviää kuitenkin Johnsonille Suomi aloituksen, mutta palo taistelee loppuun saakka. Schreiber, Virta tulee vastaan ja Suomi saa työnnettyä ja pidettyä kiekon Kanadan alueella, mutta sitten rauhallisesti Haalok ja sillä tavalla ensimmäinen Suomen ylivoimapeli puretaan. Greg Johnson kanadalaispelaista on korkealla häiritsemässä. Virta, Schreiber on toinen kanadalaishyökkääjä ja Haalok on puolustuksessa ja sitten hyvä pystyy avaus. Marko Paloa sillä haetaan ja hyvin palo menee loppuun saakka ja näin Hurs joutuu sulkemaan kiekon hanskansa alle. Siinä haetaan Marko Paloa siniviivalta pystysyötöllä. Ja kyllähän Marko on sellainen kaveri, että kun kiekko vain lapaa saadaan, niin hän nyt menee melkeinpä vaikka läpi harmaan kiven saati sitten ohi kahden kanadalaisen, mutta nyt ei kiekko ollut mukana. Aloitus kuitenkin saadaan Kanadan puolustusalueelle. Nyt Essi pitäisi keskittyä aloitukseen tosi tarkasti, jotta saataisiin ylivoimapeli heti käyntiin. Johnson jatkaa ja kyllä hän niin rajusti ajaa keskisen päälle aloituksessa, että ei ole mitään mahdollisuuksia. Palo ottaa kiekon itselleen, Schreiber ei siihen ennätä ja Suomen ylivoimapeli lähtee käyntiin. Mika Nieminen maalin takana. Palo liukuu jälleen omalle paikalleen, Kiprusov on viivalla ja vetää sellaisen puoli lörpyn, jossa yrittää palo ohjata. Nieminen saa pidettyä kiekon Suomella, Kiprusov.
keskinen Kiprusova, virta hakee jälleen sitä tuttua paikkaa B-pisteen kaarelta, sen kyllä tietää näköjään Greg Johnsonkin. Nieminen ja siellä kanalaispelaajat heittäytyvät jo liian aikaisinkin, nyt Kiprusova odottaa ja vetää ja jälleen pahasti torjuu eteensä maalivahti, sitten hieno siirto Keskinen ja tehkää nyt pojat maali, ei onnistu. Jälleen Hurst torjuu ja Greg Johnson vie kiekon. Kyllä siinä rauhallisesti pelattiin tilanne loppuun saakka. Vajaa minuutti Kanadan rangaistusta jäljellä, mutta ei mene maaliin. Siinä keskisellä oli viimeinen paikka yrittää nopeasti. Saku Koivu tuo kiekon yli siniviivan ja vie sen väkisin Kanadan alueelle kaikista koukuista huolimatta. Nyt on kyllä kiire. Hyvin viivalta pysäytetään. Nyt ei ole vain maalin edessä ketään. Ja Kanada pääsee purkamaan. Ja pääsee purkamaan aika vaarallisesti. Dane Norris oli siellä hyökkäyksessä mukana näin. Timo Jutila. Jutin syöttö epäonnistuu. Norris pääsee väliin. Loppuun saakka Suomi taistelee. Ja näin kiekko jälleen Ville Peltosalla vuorostaan. Vajaa 20 sekuntia rangaistus. Siellä on Suomi tekee maalin! Suomi tekee maalin! 22-08 ja liput liehuvat. Hyvä pojat, se oli ylivoima maali. Ja siitä se alkaa, sano suutari nälkää. Suomi 1-0 johtoon. Ville Peltonen tuo kiekon yli viivan. Jättää taakse Saku Koivulle ja Saku Koivu täräyttää. Ja kanadalaispelaajan jalasta kiekko pömpeliin ja 1-0 Suomelle. Joo, Suomen pelaajat yrittää ehkä nyt liikaakin hakea tätä poikittaissyöttöä ja nyt siinä on hyvää onnea mukana. Se kääntyykin tää vähän poikittaislaukaus niin Kanada puolustaja luistimesta maaliin. Onnea pitää olla vähän, sitä saa olla vaikka paljonkin. Saku Koivu, 4. maali tässä turnauksessa. Suomi 1-0 johtoon ylivoimamaalilla. Ja näin Janne Ojasen ketju Suomalta jäälle. Ojanen, Alatalo, Varis ja puolustukseen Strömberg, Hämäläinen ja vastaan asettuu Greg Parks aloitukseen laidolla. Anteeksi, Greg Johnson siinä taitaa olla aloituksessa, vaan onko siellä muutettu jälleen ketjuja. Katsotaanpas nyt. Siellä on Brian Savitz tässä ketjussa. Karia, tämä ketju toinen laituri. Terävä laukaus, Tammi torjuu jälleen. Siellä päivystäisi Ojanen nyt hyvin siniviivalla. Ojanen ajetaan yli viivan ja siitä tulee paitsio. Siinä ei Jannelle syöttöä tullut ja näin hänet tönittiin yli hyökkäys siniviivan. Ja aloitus keskialueen puolelle. Siinä Saku Koivu, joka siis latasi ensimmäisen Suomen maalin. Tosin niin kuin näette, niin Kanadan puolustajan tyylikkäällä myötävaikutuksella. Puhdas ohjaus suoraan verkkoon ja Corey Hurskin, hänen torjuntansa asentonsakin osoitti sitä, että tämä oli vähin, mitä hän saattoi tilanteessa odottaa. Ville Peltoselle siitä syöttöpinna ja näin Villekin tehot kasvoivat 3-3. Semmoinen tieto muuten tuolta Suomen pukukopista tästä päivästä, että joukkueen tämmöinen todellinen isähahmo, huoltaja Erkki Neka Haapanen on täyttänyt 50 ja olympiakomitean valmennuspäällikkö Puukko Kantolaki ojensi puukon siitä hyvästä Nekalle. Ja varmasti paras lahja hänelle olisi se, että Leijonat tänään voittaisivat tämän ottelun. Ja toivottavasti pojat ovat myöskin samaa mieltä, kun Raipe Helminen painaa Suomen alueelle. Ja siellä on Janne Laukkanen katkaisemassa, mutta ei lyö rännistä kiekkoa. Onnistu lyömään rännistä kiekkoa keskialueelle. Jutila myöhästyy tilanteesta myöskin. Ja näin Suomi joutuu hetkeksi pieneen ahdinkoon. Nopeasti sieltä jälleen tullaan. Kapanen. Rauhallisesti hän pelaa kiekon ja näin sen lyödään yli siniviivan. Suomi hakee myöskin uusia vaihtoja, varsinkin tämä meidän puolustuspäämme, eli puolustajien vaihtaminen tapahtuu ottelussa hyvin nopeasti. Joo, Aravirran Hannu vastaa tuolla aitiossa niin puolustajien peluutuksesta, että sitä varten tämä käy myös aika kätevästi, kun käytetään 7 puolustajaa ja aina ei ole ehjä pari. Hannu Virta on meidän toisena puolustajamme ja nyt toinen puolustaja siellä on Pasi Sormunen. Peter Nedved saa ohjeita Kanadan päävalmentaja Tom Renniltä. Suomella aloitus Kanadan puolustusalueelta ja aloittamassa Esa Keskinen. Keskinen kahvaa siinä yhdessä Greg Johnsonin kanssa, joka näitä aloituksia myöskin Nedvedin tapaa vie kovalla prosentilla Karia. Ja siinä on paitsi on myöskin tulossa Kanadalle. Näin he käyvät keskialueen puolella ja Suomi saa rauhallisesti tulla ylös. Palo. Ja väylää on ja palo menee siitä välistä ja laukoo. Ja Hös on kyllä vähän epävarman näköinen. Sieltä yritti palo lurittaa längistä sisään. Virta ei saa kiekkoa siniviivalla kiinni. Ja sitten Kanadan terävä vastaisku. Tammi loistava torjunta jälleen. Ja siinä pääsi aivan avoimesti kanadalaispelaaja vetämään Suomella 2-1 ylivoimahyökkäys. Keskinen. Mitä tekee Essi? Essi laukaisee maalin! 23-48 ja Keskinen täräyttää ohi Hörssin. Suomi johtaa 2-0. Tammi
Lammen loistavasta torjunnasta Suomi käynnistää hyökkäyksen, jossa Esa Keskinen ampuu turnauksen toisen maalinsa ja tosi tärkeään paikkaan. Siinä oli Suomella 2-1 hyökkäys, mutta Keskinen tekee oman ratkaisunsa ja nyt Hössin längistä kiekko painuu verkkoon. Joo, siinä Esi käyttäytyy tilanteen optimaalisesti hyväksi, eli hän valitsee tuon laukauksen, katsoo, että mennään niin pieneen kulmaan ja Nieminen on osittain pidettykin. Toivottavasti näillä maaleilla niin pystytään tuohon Kanadan maalivahtiin niin kuin saamaan tuommoista epävarmuutta, että kun hän tulee paljon ulos, niin musta tuntuu, että siinä on myös tämmöistä henkistä paljon, että uskaltaako tulla, eikö tuu, ja nyt on kahdella tavalla tehty maali. Pistepörssin kärkimies Essi Keskinen 19+40 kotoisessa SM-liigassa alkaa vertyä sopivasti juuri kisojen lähestyessä loppuaan. Essinen tehot 2+3 tällä hetkellä ja tämä keskisen ketju on viime peleissä osoittanut vahvaa rajua yritystä. Glasgow menettää nyt vuorostaan kiekon ja Koivu on tekemässä Suomelle jo kolmatta maalia. Siinä Saku taitavasti harhauttaa kanalaispelaajan, mutta viimeistely epäonnistuu. Siellä ei ole yhtään punapaitaa nyt liki vainkaan keskialueella ja näin Suomi pääsee rauhallisesti lyömään kiekon Kanadan alueelle. Tyrmäys alapu toisessa erässä. Vasta 4.25 kohta pelattu ja Suomi johtaa 2-0. Ja nythän tärkeintä oman pelin kannalta olisi se, että missään tapauksessa näitä jäähyjä ei tulisi. Kun vielä uudelleen paikka, jossa kiekko Kanadan alueella saadaan haltuun ja Koivun hyvä taitava harhautus. Corey Hurst, joka siis on kaikki ottelut pelannut Kanadan maalissa tässä olympiaturnauksessa, lähtee ammattilaiseksi New York Rangersiin NHL välittömästi tämän turnauksen jälkeen, näin on kerrottu. Hänellä olisi paikka ollut siellä kuulemma jo ennen tätä turnaustakin, mutta mies halusi kokea tämän olympiatunnelman ja miksipä ei haluaisi. Nyt vain ja Suomen leijonat ovat hänelle vähän olympiatunnelmaa sinne luoneet, kun Verenka puolestaan ajaa yli siniviiva. Laukkanen häntä häiritsee. Sitten tulee Ojasen Janne apuun ja puolen vaihto jää vähän taakse Alatalolle. Varis. Ästi taklaa häntä ja Ojanen vie kiekon. Hämäläinen, aika rajua vääntöä, siellä nyt Lampsin ja Alatalo huitovat toinen toisiaan, siellä lentää Alatalolla Mailakin, mutta väkisin sieltä yrittää Hämäläinen tulla ohi Lampsinin, Dwayne Norris, ja häntä vastaan tulee suomalaispuolustaja Janne Laukkanen, siinä lentää sekä Norris että myöskin kiekko vähän aikaa, kun Laukkasen poika tuulettaa, ja Kanada saa kiekon haltuunsa Kariya, ja hänelle pystysyöttää pelataankin. Tämä yhdeksikko on tuulennopea kaveri ja kyllä Suomen joukkue ilman muuta sen tietää, mutta tietysti miestä on vaikea saada kurin, jos hänet täyteen vauhtiin pelataan. Ojasen pystysyöttö menee pitkäksi ja nyt vuorostaan aloitus Suomen puolustusalueelle. Ja tässä sitten tätä vääntöä kulmauksessa Alatalo ja Ken Larsin kanadalaispuolustaja. Ja jos vähän tätä tuomarin linjaa ajattelee ensimmäisen erän jälkeen, niin luulisi, että Rob Hearnin käsi olisi ollut tilanteessa jo pystyssä. No, se on kovaa vääntöä tuolla kulmissa. Ja Kanada voittaa aloituksen. Tammen edessä paha maski. Laukaus menee ohi maalin. Mäkelä. Rob Hearn Yhdysvalloista siis tämän ottelun päätuomarina. Linjatuomarit tulevat molemmat Ruotsista. Eriksson ja Norman ovat miesten nimet. Hän on ollut erittäin hyvä tuomari tässä turnauksessa. Hänen linjansa on ollut selkeä ja on saanut paljon kehusanoja. Näinhän mekin häntä kehuimme ennen ottelun alkua ja toivomme ja uskomme, että tilanne jatkuu loppuun saakka. Samanlaisena Kanada on ottanut nyt Adrian O'Coinin myöskin pelaamaan puolustuksen. Hän ei ensimmäisessä erässä juurikaan kentällä käynyt, tämä numero 3. Ja se saattaa tietää myöskin sitä, että numero 33 Chris Therrien otetaan toisessa erässä peliin mukaan. Greg Johnson aloittamassa, Chris Kontos oikealla, Paul Carey ja vasemmalla. Siinä on Kanadan hyökkäys kolmikko, kun Suomella kentällä Raimo Helmisen johtama ketju. Eli meidän niin sanottu ykkösviisikkomme. Kiprusov. Kontos ottaa Kiprusovia, mutta tämä tulee rajusti ja tyylikkäästi sieltä oman maalin takaa. Raimo Helminen. Ja Helminen luikertelee sieltä välistä. Nyt on vuorostaan Haalak vastassa. Kontos. Ja Raipe Helminen
saa pelattua kiekon Suomen joukkueelle. Kiprusov, Hannu Virta on tullut myös Suomelta kentälle. Eli Kiprusovin tuttu pakkikaveri. Sitten Suomi saa vähän säkälä kiekon Sami Kapaselle. Ja Kapanen laukoo, mutta vetää ohi maalin. Ensimmäisen on Helminen paikalla. Mäkelä ajaa maalin eteen. Siinä Helminen yrittää myöskin Miksalle syöttää. Ei onnistu siinä. Greg Johnson. Alak. Karia. Ja jälleen saadaan häneltä vauhti pois. Jutila ottaa mieheltä vauhdin pois. Ja se on kyllä ainoa keino oikeastaan saada tämä kaveri kuriin. Eli vauhti on keskialueella pois ja näin täyteen vauhtiin, kun miestä ei saada, niin siinä Suomella silloin ei pitäisi mitään hätää olla. David Harlock. Johnson. Pitkään on nyt tämä Johnsonin ketju pelannut. Johnson ajaa Suomen alueelle, mutta jälleen kaksi leijonaa on ympärillä. Syöttöä ei häneltäkään tule. Ja näin Marko Palo pääsee suomalaisyökkäistä tulemaan. Hyvä poikittaisyöttö. Tieminen vetää ja taas yrittää länkistä pistää sisään. Nyt suomalaiset selvästi yrittävät pommittaa Hössiä, kun hän on tavallaan vähän epätasapainoisessa asennossa tullessaan vastaan, niin sieltä längistä. Ja muutama on ollut aika lähellä. Nyt on Marko Palon vuoro yrittää pienestä kulmasta veto. Ja Höös torjuu toisenkin kerran. Essi Keskinen oli siinä jatkamassa. 7.30 vähän reilusti pelattu ottelu toista erää. Suomi johtaa 2-0 ja jälleen oli pari hyvää paikkaa. Chris Therrien numero 33 on todella tullut kentälle tähän toiseen erään. Eli Tom Rennie on joitakin muutoksia omaan joukkueeseensa tehnyt. Erik Hämäläinen, jokeripakki, joka on Strömbergin Mikan kanssa pelannut hienon hyvän turnauksen, niin kuin on koko joukkueesta sanottava. Siinä Marko Palon tilanne. Hössin torjunta, jonka jälkeen Essi Keskinen pääsee siihen vielä puolittain lyömään kiekkoa, ennen kuin sitten Kanadan puolustuksessa Derek Meyer hoitaa tilanteen. Suomi kuitenkin saa aloituksen Kanadan puolustusalueelle ja aloittamassa Saku Koivu. Hämäläinen. Koivu kahvaa Schlegelin kanssa, Jere Lehtinen, Ville Peltonen. Hämäläinen vähän takatolpan ohi, terävä matala laukaus jäätä pitkin. Strömberg nyt palauttaa vain kiekon Kanadan alueelle. Laskou vastaan Hämäläinen. Hyvin tämä ketju pystyy kiekon painamaan jatkuvasti. Ja siinä antaa Ville Peltonen kyytiä Schlegelille, tälle kokeneelle pakille. Ja Ville sieltä kiemurtelee väkisin esiin. Nyt Schlegeli kahvaa hänet rajusti sinne taakse, mutta Suomi pelaa tilanteen loppuun saakka. Strömbergillä on kova laukaus, mutta nyt on Mikan tykki kyllä hivenen ruosteessa. Siinä oli kiekko pahasti ja näin Mika ei päässyt kunnolla laukomaan. Suomi hakee uutta vauhtia keskialueelta. Strömbergin syöttö ja Lehtinen ja Suomi hakee vaihtoa. Peltonen. Virta. Tämä on juuri yksi Suomen vahvuus, että vaikka siellä meillä on vaihto kesken ja hyökkäjät ovat hyökkäysalueella, niin puolustajat muistavat oman tehtävänsä ja ovat varmistamassa niin, että ylivoimahyökkäyksiä ei pääse syntymään. Hannu Virta. Pari harhautasta ja kiekko Kanadan alueelle. Alatalo menee sinne Petri Variksen kanssa yhdessä. Therrien. Ja Kanada myöskin vaihtaa koko uuden viisikon jäälle. Janne Ojanen. Pitkää kiekkoa ei tule. Lavsin, Ojanen. Ja rajusti Lavsinin päälle vähän. Sellainen pelko oli siinä, että tuleeko rangaistus. Ei tule, mutta Brad Verenka tulee nyt sen sijaan kanadalaista sävissä ja maalin eteen. Ja taas on suomalaispuolustus hyvin paikalla ja siitä olisi nopea vastaisku. Ojanen otti syöttöä, sitä ei tule. Karia, Verenka, joka innokkaasti tuntuu nyt hyökkäävän. Ja siinä vuorostaan sitten Petri Varis joutuu kahvaamaan aika rajusti Brian Savicea. Ja Savic käy vielä sitten lyömässä siellä Varista vähän sormille. Ja Suomi pelaa tässä tilanteessa aivan oikein. Pelaa pitkän kiekon, koska tuntui, että oma peli ei lähde käyntiin. Tuossa oli pitkä pätkä taas jatkuvaa peliä. Ja yksi tärkeä asia tämmöisessä tilanteessa on oikea-aikaiset vaihdot. Ja siinä on kyllä Suomi onnistunut tämän turnauksen aikana aika hyvin, että aina annetaan seuraavalle kentälle menevälle pelaajalle hyvä tilanne mennä peliin. Niin kuin näette, niin täällä on Suomen olympiajoukkueen jäseniä sormet suussa, lähes peukalot verillä pureksimassa, katsomassa ja jännittämässä yhdessä kaikkien suomalaisten kanssa, miten leijonien tässä matsissa käy. 2-0 johto Kanadaa vastaan ja toista erää pelattu 9.32. Peter Nedved, kanadalaisaloittaja, ja Raimo Helminen Suomen puolelta aloittamaan. Niin, pelataan tässä jo kirkkaamasta mitallista, eli voitolla pystytään kirkastamaan Suomen mitallikantaa. Ja se olisi
tosi hieno juttu ja mukava juttu, mutta nyt rauhallisesti pelataan vain ottelua puolitoista erää vielä jäljellä. Ja Peter Nedved on sitä mieltä, että tässä vielä Kanadakin maaleja tekee. Haluat palauttaa kiekon Suomen alueelle. Strömberg rännin kautta, siellä on O'Coin. Ei onnistu kiekkoa pysäyttämään. Adrian O'Coin ja David Haluat on tällä hetkellä Kanadan puolustajaparina. Eli tässä siis nimenomaan tämä numero kolmonen on tullut toiseen erään Haalokin pariksi. Derek Meyer on tästä parista poissa, mutta oli ainakin hetki sitten kyllä kentällä vielä. Eli Tom Rennie tyypilliseen kanadalaiseen tapaan sotkee kyllä näitä kokoonpanoja jatkuvasti, mikäli peli ei kulje. Haalok hakee Ruata, Kiprusov. Ei Suomella hätää ole, mutta ei oma pelikään nyt kulje ihan oikein kunnolla. Ruaa, ja nyt hänet päästetään vapaasti etenemään. Jukka Tammi torjuu. Siinä Rua pelasi itsensä paikkaan. Tämä numero 25 on ehkä ollut Kanadan näkyvin hyökkääjä ottelussa tähän mennessä. Ja nytkin hän pelaa itselleen hyvän paikan. Tamme Jukka on kuitenkin tullut peittämään kulman. Ja laukaus nousee sen verran korkealle, että siinä ei sitten loppujen lopuksi mitään hätää ole. Greg Johnson aloittamassa. Kontos jättää Karijalle. Tämä kaatuu juuri sopivasti meidän kannaltamme. Sormunen ei yllä kiekkoon. Virta ottaa miehen maalin edustalta. Ja siitä nopeaan vastahyökkäykseen Keskinen. Ja Suomi kahdella yhtä vastaan Nieminen. Poikittain palolle hienosti. Ja Höös oli tilanteesta vähän ulkona, mutta Marko ei päässyt valitettavasti laukomaan. Joka tapauksessa rauhallinen kuvio, jonka Keskinen sitten jatkaa vielä. Hakee itse vetopaikkaa, vetää. Ja siellä on Höösin edessä hyvä miina. Mika Nieminen sitä rakentaa, mutta ei tule tulosta keskialueella välittömästi. Sen sijaan nyt tulee syöttö, joka Chris Terrienille menee ja hän pystyy kiekon pitämään hyökkäysalueella. Sormunen. Keskinen. Sormunen uudelleen. Ja siinä on nyt linjatuomarikin edessä, näin Kanada vaihtaa uusia pelaajia. Jälleen Keskinen vie jälleen kiekon. Siinä on Ville Peltonen laukojen paikalla ja tämän Essi osaa. Hän odottaa rauhallisesti tyhjä maalikin siinä hetken aikaa ja Erik Hämäläinen taas kertaalleen hyökkäämässä. Erik on innokas hyökkäyksiin nousija niin kuin nytkin ja isokokoisena pelaajana hän tekee paljon tilaa sekä kulmissa että maalin edustalla palo ja sitten siellä kaivaa Greg Johnson kiekkoa ja kaivaa sen lopulta Kanadan joukkueelle. Juti tulee vastaan viivalta ja kanadalaiset joutuvat heittämään kiekon Ville Peltoselle saakka. Ja Ville pahtaa yli viivan, jättää Koivulle. Koivu poikittaisi siinä juuri tätä poikittaissyöttelyä, mitä tämä ketju paljon harrastaa. Koivu uudelleen. Taitavasti Ville Peltonen jättää Jere Lehtiselle ja kyllä kulkee nätisti tämän ketjun peli. Kohta 12 minuuttia pelattuu. Jere Lehtinen ottaa yhteen kanadalaispakin kanssa siellä. Sitten sinne tulee Schlegel ja Joseph molemmat apuun. Ja väkisin vanhanaikaista yritetään. Kiekko pomppii siellä edessä, mutta ei mene sisään. Sen sijaan Kanada pääsee nopeaan vastaiskuun, jota Kontos tuo sitten Joseph. Juti on jo edessä. Josephin laukaus pysähtyy Jutiin. Ei tarvitse edes Jukan puuttua peliin, koska Juti on maalivahtina siellä, mutta Joseph saa kiekon uudelleen. Juti taklaa miestä, Kontos on maalin takana ja Suomi pelastuu tästäkin tilanteesta, kun Saku Koivu ottaa rauhassa kiekon. Ohittaa siinä, harhauttelee Greg Paaksia ja pelaa kiekon keskialueelle. Ja sitä kautta Suomi varmasti kohta pääsee myöskin vaihtamaan. Erik Hämäläinen, Greg Paaks, kanadalaispelaajista on kaikkein korkeimmalla ottamassa Hämäläistä kiinni. Suomi vaihtaa. Joseph. Ja taas on suomalaispuolustaja paikalla. Janne Laukkanen on tullut nyt kentälle. Juti, joka on vielä kentällä. Ja nyt hän lähtee vasta sitten vaihtoon. Lyö kiekon laitaan Alatalolle. Ja Mika Alatalo kaivaa kiekon itselleen. Hakee sieltä laidasta Petri Varista Brad Verenka. Joseph. Verenka. Myöskin ahnaasti hyökkäyksiin nouseva puolustaja numero 5. Nämä Kanadan pakit nousevat kyllä hyökkäyksiin hyvin paljon. Siinä on yksi Suomen ase iskeä silloin, kun tällaiseen paikkaan päästään. Ojanen nyt kärkkyisi hyvin keskialueella. Pysty syöttämään suomalaispelaaja ja puolittain läpi ollaan. Ja tuleeko siitä ratkaisu? Ei tule. Siinä ei pysty Petri Varis viimeistelemään. Sitten poikittain syöttö ja Strömberg ei yllä kiekkoon. Ja nyt tulee vähän kiire pojille. Brian Savage. Laukkanen ja Laukkanen uhrautuvasti heittäytyy Savitsin laukauksen eteen. Ja kiekko pitkälle päätyi verkkoon. Kova oli Savitsin laukaus, mutta jälleen tämä tilanne osoittaa sen, mikä asenne suomalaispelaajilla on otteluun lähdettäessä. Siinä Janne Laukkanenkin heittäytyy ilman epäröintiä Savitsin laukauksen eteen. Joo, Kanada lähtee näihin vastahyökkäyksiin ja pystyy luomaan. Tässäkin tämä on lähes 2-1 tilanne, mutta uhrautuvasti peli. Ja kävikö yläputkeen vai kasvosuojukseen? Näytti siltä, että olisi kasvosuojukseen osunut. Tosi kova, raju laukaus.
Savits aloittamassa. Wayne Norris pelaa toisessa laidassa, Paul Carey ja toisessa laidassa tässä ketjussa. Ja tämä on ilman muuta näitä Kanadan vahvoja nyrkkejä, jos katsoo pelkkää maalitilastoa, mutta sehän ei riitä, kun Mikko Mäkelä vetää vähintään yhtä kovaa. Ja sitten Plexistä kiekko Hössin hanskaan. Kyllä Niksakin näytti, että täältä pesee silloin, kun laukaisupaikka löytyy. Vähän oli vain sihti korkealla. Tom Rennie ja kakkosvalmentaja Danny Jupe ovat Kanadan vaihtoaitiossa. Kanadan peliä johtamassa. Ja Tom Rennie hän oli myöskin viime kevään maailmanmestaruuskilpailuissa mukana, mutta silloin kakkosvalmentajana Mike Keenan toimii silloin Kanadan ryhmän päävalmentajana. Helminen ja Nedved. Schlegel. Ruota hän hakee. Mäkelä nopeasti Helmiselle, Kapanen, Mäkelä, ja siinä on paikka, juuri näin pitää pelatakin. Kapanen jättää Mäkelälle, Mäkelä edessä on Schlegel. Mäkelä vie siinä nyt Schlegeli aika lailla rajusti, sitten vain syöttö maalin edustalle. Aika lailla sidottiin tilanteessa Sami Kapasta, ja näin Kapanen ei päässyt tilanteessa kunnolla irti. Sen sijaan Kanadan vastahyökkäys, Nedved, hänet on pystytty pitämään hyvin kurissa, nyt syöttö taaksepäin Schreiberille. Ja siellä on Kanadalla selvästi väärä vaihto. Samaan aikaan kuitenkin linjatuomarit katselevat paitsi vihellystä ja näin heidän onnekseen tämä tilanne karjutuu. Siellä oli pelaaja tulossa kaksin kappaleen kentälle, menivät kuitenkin takaisin aitioon. Kapanen. Kapanen itse perään Lalsin, Schreiber. Maalin takana Essi Keskinen, nyt on Haalof maalin edessä. Essi ajaa itse, kun tilaa löytyy, pienestä kulmasta laukaus. Ja sitten peli poikki. Röyhkeästi Keskisen Essi tämänkin tilanteen käytti hyväkseen heti, kun hän näki, että kanadalaispuolustaja vetäytyy maalin edustalle. Hän ajoi sisään. Joo, aika kovaa vielä ajo Kanadan puolustaja. Et en nähnyt, tuliko poikittaisen Lessiin kiinni vai... Päivää, Westerlund. Kato. Päästiin Erkan... Oli jo katse kentällä. Päästiin Erkan kanssa kuvaan. Mutta se on tärkeämpää, että Leijonat ovat kuvassa. Keskinen voittaa aloituksen ja sieltä lähtee Laukkasen veto kohti maalia. Höss ja työnnetään. Mika Niemistäkin kyllä siellä työnnetään maalin edustalla. Kohta 15 minuuttia ottelu toista erää pelattu ja Suomi pitää tiukasti 2-0 johtoa hallussaan. Verenka. Maier. Kontos. Ja nyt Verenkan pariksi puolustukseen tulee numero 33, Terien Nieminen väliin, ja jälleen hän yrittää sieltä längistä pistää sisään. Näissä tilanteissa Mika Nieminen on kyllä vahva pelaaja. Ulottuvana kaverina hän pystyy katkaisemaan lukuisia syöttöjä, sitten Jutila on pahasti myöhässä, ja näin Johnson ja maalin eteen, ja Tammen Jukka on kuin muuri. Hyvin hän peittää Paul Carrien laukauksen, ja tältä alkaa usko kohta mennä. Sen näköisenä mies pyörittelee päätään, hyvin vie palo kiekon, ja siitä tulee paitsio. Siinä pikkaisen Jutilan Timo myöhästyy tilanteesta, ja taas nopea 2-1 vastaisku, jossa Paul Carrie, eli tämä kaveri, oli jatkamassa. Joo, kyllä pitää olla koko ajan varulla näihin tilanteisiin. Kanada lähtee nopeasti noihin vastahyökkäyksiin. Heidän peli perustuu siihen. Hyvin paljon keskialueellakin, että pelataan hyvä keskialueen puolustuspeli ja välittömästi nopea hyökkäys. Mutta Jukka Tammi on ollut mainio Suomen maalissa ja tämä osoittaa vain sitä, että meillä on kaksi loistavaa maalivahtia, kaksi kisojen parasta maalivahtia, ja siitä ei pääse yhtään minnekään. Sitä osoittavat poikien esitykset. Saku Koivua siellä rusikoidaan. Ville Peltonen menee myöskin tilanteeseen, mutta pojat antavat tavallaan samalla mitalla, eli kovuudella pitää antaa takaisin. Jari Lehtinen kaivaa kiekon itselleen. Häneltä kahvataan kiekko pois. Sitten tulee Saku Koivu sinne. Nyt on Kanadan puolustuksessa jälleen tämä kuuluisa paikka, kun nämä veljenpojat siellä pyörivät, ettei oikein tiedetä, minne päin pitäisi kääntyä. Keskialueelta uudelleen Laukkanen ajaa sen. Nyt tulee Jannelle virhe ja sitten pääsee kanalaiskalaisen Lasko yksi läpi ja hän tekee maalin. Nyt siinä tulee sitten Jannelle se virhe, josta Kanada pystyy ratkaisemaan. Ja ajassa 35-59 Kanada kaventaa 2-1. Nyt se sitten toisen kerran, kun se virhe tuli, niin sitä ei enää Kanada jätä käyttämättä. Joo, katsotaan miten toi paitsiotilanne aika lähellä on. Tästä kuvakulmasta ei näy, mutta keskialue virheestä kuitenkin. Toivottavasti tähän tulee vielä toinenkin kuvakulma. Kolmas
Todd Laskow, maalintekijä. Ja hänen viides maalinsa tässä turnauksessa, vaarallinen hyökkääjä, pelaaja, joka nyt vaarallisuutensa näytti. Hän pääsi jo ensimmäisessä erässä yrittämään. Silloin Tammi oli parempi. Nyt Jukka ei pystynyt tätä laukausta enää estämään. Ja tilanne on yhtäkkiä taas huikea jännittävä. Suomi johtaa tosin vielä ja toki vielä 2-1. Mutta nyt sitten on taas paha takaa jo Kanadalla. Ja se saa luovasti tietysti lisää potkua tästä. Toivottavasti Suomi saisi nyt nopeasti taas aikaan tilanteita, joista pystyttäisiin maaleja yrittämään, niin kuin vaikkapa tästä, kun Alatalo ajaa maalille. Varis on mukana hyökkäyksessä myöskin. Savage. Kohta 3,5 minuuttia on jäljellä ottelun toisesta erästä, kun kanadalaiset pistävät pitkän kiekon. Selvästi tämä peli on ollut tätä suoraviivaista peliä, joilla pystysyötöillä haetaan pelaajia. Vaikea sanoa, mutta siinä Hilkulla se oli paitsion puolella. Maali on kuitenkin hyväksytty. Ja kyllä maali on. Kyllä vähän 2-0 jälkeen, niin Suomella oli muutama hyvä paikka siinä vielä, mutta nyt se on ote ollut Kanadalla, on useita vastahyökkäyksiä tullut. Ja nyt siellä on hivenen epäselvä tilanne. Siellä kävi ottelun päätuomari Rob Hearn, toimitsi aition luona. Ja sinne lähtee molemmista joukkueista yksi pelaaja rangaistusaitioon. Eli Adrian O'Coin Kanadan puolelta rangaistusaitioon, 2 minuuttia hänelle. Ja Suomen joukkueesta Mika Strömberg rangaistusaitioon. Eli 4-4 vastaan lähdetään peliä jatkamaan. 16.31 toista erää pelattu. Aloitus Kanadan puolustalueelta ja Raimo Helminen häviää aloituksen Peter Nedvedille. Schreiber keskellä olla vapaana. Syötä tulee hänelle. Laikkonen ottaa miehen irti kiekosta ja sitten Janne potkii sen takaisin. Ja nyt linjamies pysäyttää sen. Onneksi siinä on Raipe Helminen katkaisemassa. Näin Suomi pääsee Laukkasen toimesta hyökkäykseen. Poikittain Raimo Helmisen, anteeksi, Mikko Mäkelälle. Henlovsin on ensimmäisenä paikalla. Helminen aavistaa tämän syötä ja palauttaa Mäkelälle. Ei onnistu siinä. Suomella on 3 miestä onneksi paikalla. Nedved pystyy Nedvedille, mutta nyt oli paitsio. Peter Nedved haki hyvin paikkaa. Tällä kertaa kuitenkin tuimasti ja tylysti linjatuomari viheltää paitsion. Näissä meidän kyllä pitää olla tarkkana. Jatkuvasti Kanada hakee näillä pystysyötöillä aukkoja Suomen puolustuksesta. Peter Nedved. Esa Keskinen ja Greg Johnson. Suomen toisena hyökkäjänä Mika Nieminen ja vastaavasti Kanadan toinen hyökkäjä numero 9 Paul Carrier. Schlegel ja Halak Kanadan puolustuksessa, Suomella Kiprusov Jutila. Jälleen suomalaiskannattajat heräävät täällä, kun Schlegel tuo kiekon yli. Carrier syöttö ja paha paikka ja rangaistus on tulossa. Ja sekin tulee pahaan paikkaan. 37-27 korkeasta mailasta rangaistus Suomen joukkueelle. Kurre Lindström on hämmästyneenä seuraamassa vaihtoaitiossa tätä tilannetta, jossa Rob Hearn kylmän viileästi näyttää Marko Kiprusoville 2 minuutin rangaistusta. Tässä tämä tilanne, jossa Carrier jättää takaa leikkaavalle Greg Johnsonille ja Tammen hyvä torjunta taas sieltä aivan alakulmasta. Ja todennäköisesti tästä tilanteesta tulee myös toi rangaistus. Kiprusovin maila nousee aika ylös ja siitä todennäköinen rangaistus. Siitä se tulee korkeasta mailasta. Maila käy, Kiprun maila käy siellä Greg Johnsonin kypärän ja naaman tuntumassa. Nyt on Suomi poika kovassa paikassa. 2 minuuttia pitäisi nyt kestää ja Suomi pelaa 3 kenttäpelaajalla. Eli 1-0-4 on edellisiä rangaistuksia jäljellä.
Ja sen aikaa Kanada pääsee tässä nyt vyöryttelemään. Nedvediltä pitäisi väkisin kiekko nyt ottaa pois. Ja sen Suomi tekeekin. Siinä kaadetaan virta aika pahasti. Onneksi me selviämme siitä. Ja sitten kiekko lyödään Kanadan päätyyn juuri. Paila menee Hannu Virran jalkojen väliin ja näin Suomi saa hetken aikaa rauhoittua. Virta, Keskinen, Mika Nieminen, siinä on Suomen kolmikko. Karia. Ja Kanadan on helppo nyt tuoda kiekko yli. Nedved, Tammi torjuu ja nyt on uusi paikka. Jukka Tammi on pelannut hienosti yhdestä takaiskusta huolimatta, mutta Kanada saa nopeasti ylivoimapelinsä käyntiin. Siellä on jälleen Nedved vapaana maalin edessä. Hän ohjaa, mutta Jukan hanska heilahtaa hienosti jälleen. Peter Nedved huokkailee siellä, että miten tuo mies ottaa kaikki laukaukset kiinni. 29 sekuntia ensimmäisiä rangaistuksia jäljellä. Sen jälkeen Suomikin saa neljännen kenttäpelaajan jäälle ja Kanada luonnollisesti viidennen kenttäpelaajan jäälle. Suomi pelasi aika aggressiivisella kolmiolla tuossa ja Nedved on hyvin maali edessä maskissa ja jatkamassa. Mutta kyllä Suomen pelaajat niin tulee noihin tilanteisiin ja uhrautuvaisuutta löytyy todella paljon, että se on hyvä asia. Nyt siellä Kanada soutaa ja huoppaa, näinpä Rob Hearn määrää sinne miehiä takaisin vaihtoaitioon, kun yrittivät vaihtaa vielä liian myöhään. Siinä saa Greg Parks järjestettyä jälleen Johnsonille paikan. Nyt on Kanadalla taas tällainen erikoinen miehitys, jossa on hyökkäjiä kentällä pelkästään. Johnson poikittainen, Parks maalin edessä pienessä kulmassa ja Tammi torjuu väkisin. Laukkanen, onnistuuko lyömään kiekon keskialueelle? Verenka kyllä onnistuu ja Saku Koivu on myöskin mukana tilanteessa. 7 sekuntia vielä pitäisi kestää. 4-5 vastaan on huomattavasti helpompaa pelata alivoimaa. Tämä on niin hankala tilanne, tämä 4-3 vastaan, että sitä harjoitellaankin niin vähän, että se on luonnollista. Tässä tilanne vielä uudelleen, jossa pelataan Paaksille luukulle paikka. Ja siitä pienestä kulmasta Paaks yrittää rusikoida, mutta Tammen suojus on kyllä peittämässä kulman niin hyvin, että siitä se ei mene millään sisään. Meidän kannaltamme aloitus hyvästä paikasta, eli keskialueen puolelta Nedved, ja muutama sekunnin kuluttua ensimmäiset rangaistukset päättyvät, ja Suomi pääsee vielä katkaisemaan. Kaiken lisäksi Hojanen pistää Alatalolla, ja Alataloa koukitaan. Hänet koukitaan nurin, kaiken lisäksi vielä siinä Verenka. Nedved tulevat molemmat tilanteeseen. Suomella on tällä hetkellä 4 kenttäpelaajaa, Kanadalla täysi miehitys. Nedved väkisin, ja sieltä tulee sellainen paukku Nedvedille, että vähäksi aikaa mieheltä menevät mehut pois. Siinä antaa suomalais puolustus takapuolta niin, että soi. En tiedä, mikä siellä Nedvedin päässä soi. Joku laulu todennäköisesti. Nyt Karia tulee hyökkäykseen. Samaten sinne menee Kontos. Vajaan puoli minuuttia rangaistuskielillä. Huolimattomasti Alatalo pelaa purkukiekon ja näin Kanada pääsee laukkomaan. Maski on edessä ja kiekko pomppii nyt jo melkein Suomen maaliin, mutta ei onneksi. Viimeinen minuutti ottelun toisesta erästä meneillään. Rangaistusta 10 sekuntia jäljellä ja sitten loppu tarkasti. Ja tämäkin homma vielä tarkasti. Karia menee väkisin ohi Sami Kapasen. Kontos laukoo Nedved. Ja siitä se tulee. Ei voi mitään. Tämän pyörityksen päätteeksi Peter Nedved ajassa 39-24. Ja Kanada tasoittaa 2-2. Siinä tuli tavallaan niitti näistä suomalaisista rangaistuksista. Rajua mylläkkää siellä oli Jukka Tammin edessä. Ja loputtomiin ei Tammikaan pysty tilannetta hoitamaan. Siinä 2 suomalaispelaajaa jää jälkeen. Strömberi sekä Kapanen. Kontos laukoo. Ja nyt on vuorostaan Kanadalla tuuria. Kiekko osuu Raipe Helmisen luistimeen. Ja siitä Nedved lyö kiekon maaliin. Joo, tässä hyvin Karja ja tuo sisään ja laukaus. Siellä mies maalilla vapaana, että se on pienestä, mihin toi reboundi poukkaa, kumpi siihen pääsee ensin kiinni, pakki vai puolustaja, että pieniä tärkeitä asioita. Nedvedin 5. maali tässä turnauksessa. Meillä oli ensimmäisessä, eli Sakun maalissa tuuria, nyt oli vuorostaan Kanadalla tuuria. 36 sekuntia ottelun toista erää jäljellä ja Kanada on noussut Suomen 2-0 johtoasemasta tasopeliin 2-2. Ja tämähän tietää sitä kyllä, että alkavat olla kaiken näköiset pyyhkeet paikallaan, kun ottelun 3. erään päästään. Tästä tulee huima taistelu ja kamppailu vielä. Suomi on menettänyt erän aikana otettaan ihan selvästi. Siitä ei pääse yhtään minnekään, mutta saadaanko se takaisin? Sehän tässä ratkaiseva kysymys on. Marko Palo kompuroi siellä oman maalin takana ja syöttö suoraan Fabian Josephille nyt rauhallisesti. Virta.
keskinen ja vielä yksi hyökkäys, yksi laukaus. Ehkä se tulee, jos Marko Palo pääsee laukomaan. 7 sekuntia aikaa. Palo tuo ja Glasgow ottaa kiekon. Ja näin hän vetää siitä kaikelliseksi pitkän. Ja summeri soi. Ottelun toinen erä on päättynyt. Erän alku oli meidän riemuamme. Ajassa 22.08. Saku. 6 rangaistusminuuttia. Molemmat ovat pystyneet tekemään yhden ylivoimamaalin. Laukaukset selvästi Suomelle 22.17. Ja siitä vielä näkyvät sitten erän maali. 2 sinivalkoista lippua ensin, mutta valitettavasti sitten siellä 2 Kanadan vaahteralehteä on alla. Ja niin kuin huomaatte, niin viimeisen 4 minuutin aikana Kanada pystyi 2 maalia tekemään. Ja varsinkin tämä Nedvedin maali, kun se tuli viimeisellä minuutilla, oli vähän paha sellainen suonen isku, josta toivottavasti leijonat ovat toipuneet tauolla. Tässä nyt liikutaan Erkka kai sellaisella henkimaailman tasolla jo, että nyt valitettavasti voi tapahtua ihan mitä tahansa. Kyllä nyt on paljon pelissä ja varmaan tuolla Suomen pukukopissa nyt on just tähän asiaan kiinnitetty huomioon. Mä uskoisin, että jos erä pysyy ehjänä, ei paljon rangaistuksia, niin se on eduksi Suomelle, että Suomen mylly pystyy jauhamaan, koska Kanada on peluttanut määrättyjä pelaajia vielä aika paljon, varsinkin tuossa toisen erän loppupuolella. Corey Hössillä 20 torjuntaa ottelun 2 erässä. Ja Jukka Tammi on pelannut hienon ottelun toisessa päässä, hänellä 15 torjuntaa, laukaukset siis Suomelle 22-17. Ja näistä Erkan mainitsemista kanadalaispelaajista ilman muuta mieleen tulevat ensimmäisenä Peter Nedved, Paul Carey ja Greg Johnson. Nämä tekivät paljon työtä toisessa erässä. Ja jos vain Suomen luisteluvoima pääsee oikeuksissaan, niin siinä olisi yksi kulmakivi meidän voitollemme tässä ottelussa. 3. erä lähtee liikkeelle ja huikeasta tilanteesta 2-2. Jo seuraava maali saattaa olla sitten hyvin ratkaiseva. Niin tiukkaa tämä vääntö tuntuu olevan. Kiprusov aloittaa pelin pistävällä kiekon Kanadan alueelle. Haala. Ja nyt hän pelaa jälleen Derek Mayerin kanssa. Eli Tom Redding on taas vaihtanut pakkiparia. Ja Kanadan ensimmäinen hyökkäys, jota tuo Roy syöttömaalin edustalle. Kiprusov katkaisee. Raivo Helminen ottaa kiekon. Schreiber kaivaa sen häneltä pois. Ja sitten Mäkelältä paha harhasyöttö. Ja Suomen maalin edustalla on taas säpinää. Ja lähellä on. Nyt jostain syystä suomalaispelaajille tulee kyllä mahdottomasti virheitä omalla puolustusalueella. Eli kiekkoa ei saada pysymään lavassa. Ja sellaista pientää vapinaa ja tutinaa tuntuu olevan. Joo, Taisto piti ottaa homma käsinsä ja pistää kiekko pitkäksi, rauhoittaa peliä. Siinä tulee juuri tilanne, jossa Miksa Mäkelä menettää Wallis Schreiberille kiekon ja Jukka Tammi joutuu heti torjuntatöihin. Yksi maali tässä turnauksessa Wallis Schreiberilla, kaverilla, joka pelaa Heidos Münchenin joukkueessa, eli Saksassa Bundesliigassa, samassa joukkueessa muun muassa kuin Dieter Hegen. Suomi voittaa aloituksen ja Erik Hämäläinen ottaa kiekon Suomelta, Esa Keskisen johtama ketju jäällä. Ja Erik Hämäläinen, Mika Strömberg puolustuksessa, Essi pystyy palolle, jälleen Nieminen katkaisemassa, Schlegel. Ja 2 viivan syöttö. Siinä on aika pahan näköisesti kanadalaispelaajan kulma auki. Ja tämä kaveri tässä näin on Greg Johnson. Juuri yksi niistä raatajista, joka tässä ottelussa on paljon ollut esillä. Hän on pelannut NHL:ssä Detroitin joukkueessa. On kuitenkin alun perin Philadelphian varaus vuodelta 1989. Johnson sai edellisessä Tšekkoslovakia-pelissä niin maalin edustalla suoraan kiekko tuohon ottaa ja hyvin on mies selviytynyt uudestaan kentällä. Mika Nieminen, Esa Keskinen ja siitä luuritellaan kiekko Niemiselle. Niemisen laukaus aika pahasti koko ajan. Höys torjuu eteensä. Nyt kiekko pomppaa maalin ylikin. Jollain tavalla tuntuu, että ei tämä Höys olisi aina oikein valppaana. Maalissa edustalla Strömberg palauttaa kiekko Niemiselle. Nieminen ei kiekkoa saa. Strömberg uudelleen ja laukauksia tulee. Taas Höys torjuu eteensä ja nyt hän sitten pistää pelin poikki. Kyllä Koi Hössillä tuntuu vahva tapa olevan se, että hän jatkuvasti torjuu kiekkoja, potkii niitä eteensä ja olettaa, että oma puolustus siivoaa nämä tilanteet, mutta nyt pelataan isossa kaukalossa, eli homma ei ole yhtä helppoa kuin kapeassa kaukalossa, jossa puolustajat ennättävät nopeammin näitä tilanteita pois siivoamaan. Lindström on vaihtanut uuden ketjun jälleen, eli nyt meidän 3. ketjun jäljellä Saku Koivu on aloittamassa.
ja Pänerlaisista. Siinä nyt odotellaan myöskin sitten aloittaja Greg Paakson. Tämä mies, joka peruuttelee. Ja peruuttelee sen vuoksi, että jälleen jotain epäselvyyttä on. Ja se epäselvyys liittynee pelikelloon. Sitä ollaan nyt tutkimassa yhdessä ottelun päätuomari Rob Hearnin kanssa. 1.11 näyttää täällä Jövikin virallinen pelikello, kolmatta erää pelatuksia. Siinähän se sopivasti teille esille tuleekin. Pelikellosta en tiedä, mutta kuulemma kotimaisessa kaukalossa pelataan, eli on Suomessa Suomen valmistajan tekemät kaukalot ja maalit, ja, eli periaatteessa kotikaukalossa. Ja nyt sitten ratkaisu on se, että laitetaan sekunti lisäaikaa. Tarkka pitää olla. Homma on hoidettu ja tuli siihen sitten 1 sekunti vielä, eli 2 sekuntia lisää. 1.13 pelattu ja nyt peli jälleen käynnissä. Nyt kello pielestä pois ja laukauksia. Janne Laukkanen ei pysty pitämään kiekkoa hyökkäysalueella ja sitten hänen päälleen ajetaan. Siinä on Todd Lasko, joka Jannen selkään tulee. Nyt pitää kyllä pinnaa sellaisessa kunnossa, että yhtään turhaa jäähyä ei tule. Antaa Kanadan vain mennä jäähypenkille, jos se haluaa. Sieltä tätä voittoa ei pysty ottelussa kaivamaan. Tunnelmaa on hallissa taas. Kannattajia löytyy molemmille joukkueille. Saku Koivu ja vääntää vahvasti Paaksin kanssa. Jere Lehtinen ja sitten perään Lansin. Joseph estää Jere Lehtistä näin. Kanada pääsee tuomaan kiekon keskialueelle. Janne Laukkanen ei pysty kiekkoa pysäyttämään, eikä tarvitsekaan, koska siitä pitkä kiekko tulee. Ville Peltonenkin oli mukana hyvin tilanteessa, eli Lasko ei olisi siitä myöskään kiekkoon kiinni päässyt. Juuri sillä tavalla kolmas erä alkaa, kuin olettaa sopiikin, että vähän sekavaa jännitystä puolin ja toisin, kumpikin kyttää toisenne tekemiä virheitä. Kanada voitti näissä neljännesfinaaleissa, eli puolivälieräottelussa, jännittävässä ottelussa Tšekin 3-2 jatkoajalla, ja Suomihan pöllytti USA:ta mennen tullen 6-1. Ja toinen semifinaaliparihan on Ruotsi-Venäjä. Ojasen Janne aloituksessa ja Janne voittaa aloituksen. Siinä ei pystytty kuitenkaan pelaamaan Laukkaselle kiekkoa, vaan Alatalo joutuu lyömään sen kanadalaisalueelle. Laukkanen jälleen vastaan siniviivalta ja näin on Suomen puolustus auki siltä puolelta. Greg Parks ja taas pitkä kiekko. Joo, kolmannen kerran peräkkäin ja pikkaisen siellä nyt alkavat sitten säpinät. Siellä oli vuorostaan Timo Jutila suomalaispuolustuksessa ja Jutin katse kyllä kertoi ja kertoo Glasgow'lle kaiken, mitä tässä tilanteessa ajatellaan. Juti, joka on näitä kansainvälisiä kaukaloita kiertänyt hivenen pidempään kuin Todd Lasko, Suomen joukkueen kapteenina tärkeässä roolissa, niin kuin Aravirta on todennut myös kaukalon ulkopuolella, joukkueen hengen luojana ja sytyttäjänä. Juti on tässäkin turnauksessa ollut ja osoittanut pelimiehen taitonsa. 1 maali, 2 maaliin johtanutta syöttöä ja muodostanut Laukkasen kanssa luotettavan pakkipari. Saku Koivun kenttä jatkaa Suomelta jäällä. Sen sijaan pakkipari vaihdetaan. Siellä on Virta Kiprusov nyt puolustuksessa. Ja kanadalaiset joutuvat vaihtamaan aloittajaa. Dwayne Norris kyyristyy aloitukseen. Kiprusov ja laukaus ja Hörssin torjunta. Hyvä Kiprun laukaus. Nyt Hörssin hanska heilahtaa. Ja myöskin laatta jää hanskaan eikä putoa minnekään. TPS:n 21-vuotias pakki, jota tässä tuli jo aikaisemmin kehuttuakin, eikä syyttä. Kiprusov on tällä kaudella lyönyt täydellisesti itsensä läpi Suomen leijonamiehistöön. Peli on jo täydessä käynnissä ja Kanadan Savitsille kiekkoa pelataan keskialueelle. Hyvin pääsee jälleen Peltonen katkaisemaan. Ja pikkaisen siellä nyt heilutaan. Kanadalaisten taktiikka näyttää kyllä selvästi olevan se, että siellä yritetään kuumentaa suomalaispelaajia. Varsinkin tätä ketjua on kuumennettu lähes jokaisessa pelissä. Saku Koivu on kaikkein kovimmalla aina ollut. Toivottavasti poikain hermot kestävät. Koivu ajaa sinne laitaan, ei saa kiekkoa minkäänlaista otetta, vaan Kariya ja Norris lähtevät nostamaan Kanadan hyökkäystä. Siinä jää kiekko pahasti keskialueelle. Nyt olisi Suomen paikka iskeä. Siinä pääsisi Ville Peltonenkin mukaan hyökkäykseen. Ei tule mitään siitä. Ja sitten Suomella vaihto kesken. Onneksi kanadalaiset sähläävät oman paikkansa ja sähläävät sen pitkäksi kiekoksi. Siinä Norris ja Kariya jäivät kyttäämään keskialueelle. Eli tavallaan ottivat pientä riskiä. Ja Suomen vaihto, kun oli kesken vielä, niin paha tilanne oli päästä syntymään. Tämä on vaarallinen
pari valjakko, nimenomaan Karja ja Norris. Raimo Helminen, Peter Nedved. Ja Raipe voittaa aloituksen. Hämäläinen laukoo, aika pehmeä laukaus, mutta saadaan siitä kuitenkin uusi aloitus. Siinä ei ehtinyt suomalaispelaajista tehdä minkäännäköistä maskia Hämäläisen laukauksen tielle. Näin Höysillä ei ollut vaikeuksia sen torjumisessa. Enempää vain laukauksia, sitähän tässä on monissa peleissä odoteltu. Kapanen ja Astley käyvät pientä neuvonpitoa, eli koko ajan siellä suu käy jollain kanadalaispelaajalla. Ja nyt Peter Nedved aloituksesta pois. Kanada kyllä härskisti näissä aloituksissa käyttää hyödyksen linjatuomareiden löysyyden. Eli siinä ajetaan lähes suomalaispelaajan päälle, josta on mukava ronkkia kiekko itselleen. Nyt vuorostaa sitten aloittamassa Schreiber, Astley, Sormunen, anteeksi, Strömberg hyvin vastaan. Sitten menee hetkeksi käsipalloksikin Schlegel, Schreiber, Hämäläinen. Ja edelleen on sellainen odottava tunnelma. Kohta 3 minuuttia kolmatta erää pelattu. Nedved. Tämä pelaaja, joka aina hakee alhaalta kiekon ja sillä tavalla lähtee hyökkäykseen. Helmisen hyvä katko. Mäkelä. Laukaus, jossa ei ole kuitenkaan tarpeeksi voimaa eikä tarkkuutta. Tällä kertaa Sami Kapanen ajaa kiinni Astleyin. Sitten tulee myöskin Nedved paikalle. Helminen uudelleen. Timo Jutila tulee rännistä rohkeasti vastaan. Ja näissä nämä vaarat piilevätkin, jos nyt Kanada pääsee 2-1 vastaan niin kuin pääsee. Onneksi Sami Kapanen polkee sieltä loppuun saakka. Sitten tulee toisesta aallosta kaveri, joka ei pääse laukomaan. Ruuata siinä haettiin. Siinä pikkuisen Juti lähti vaaristi nousemaan. Sitten Ruuaa pienestä kulmasta uusi paikka. Tyhjä maali siellä on. Ja Jukka Tammi heiluu kuin heinämies ja Suomi kestää. Mutta lähellä oli Kanadan maali. Ja siitä väkisin nyt kanadalaiset kaivavat kiekkoa itselleen. Ja Suomi ei saa millään lyötyä pitkään. Nyt se on pakko lyödä. 3.45 pelattu ja Kanadalla tämän kolmannen erän ehdottomasti paras paikka. Tosi ahtaasta paikasta niin pystyy Kanada luomaan muutaman paikan. Hyvin siinä Erik Hämäläinen estää kanadalaisia pelaajaa tässä viimeisessä tilanteessa, kun Jukka Tammikin on jo osittain pelattu tilanteesta ulos. Nyt jollain lailla Suomen peli ei kyllä ole sitä, mitä se oli toisen erän alussa. Liikkuvaa ja iloista peliä. Vähän puristellaan nyt liikaa ja nyt on muutama onnistuminen, että tekisi tosi hyvää. Niin peli saataisiin käyntiin. Kanada voittaa aloituksen Carey ja Verenkalle. Tämän kova laukaus ja Jukka Tammi pitää nyt meitä tällä hetkellä tolpillaan. Laukauksia satelee koko ajan, kun Suomi on vaihtanut myöskin uudet pelaajat jäälle. Hyvin tullaan jälleen. Marko Palo menee sinne maalinustalle. Kiprusov odottaisi viivalla. Nopeasti kääntää Nieminen takaisin Essi Keskiselle. Keskisen kimppuun menee. Siinä Joseph kaatuu itse ja näin. Taas keskialueella Carrija. Edessä on Kiprusov. 3 kanadalaispelaajaa on taas Suomen alueella jo. Hyvin katkaisee Hannu Virta, mutta antaa suoraan Derek Mayerille tämän laukaus. Osuu pariinkin pelaajaan matkalla ja menee reilusti ohi Suomen maalin. Mutta nyt on Kanadalla vyörytys päällä. Johnson maalin takana. Nyt ajaa Glasgow maalin eteen ja siitä tulee maali. Ei mahda mitään. Kyllä Kanada pyörittää nyt ja nyt ei mahda mitään. Ajassa 44-27 Kanada tekee maalin, jolle Jukka Tammikaan ei voi mitään. Pitkän pyörityksen päätteeksi kiekko lyödään Suomen verkkoon. Tässä tätä pyöritystä tulee. Siinä haetaan takaa nouseva puolustaja Brad Wierenka. Ja hän sivaltaa yläkulmaan ohi Jukka Tammen. Ja kyllä tämä osoittaa sitä, että Suomi on ollut nyt ahdingossa. Oma peli ei kulje. Ja siinä Tammen torjunnan kautta puolittain kiekko painuu verkkoon. Joo, tämä on nyt ensimmäinen kerta tässä turnauksessa, kun Suomi on tappiolla. Ja mä kyllä uskon, että Suomen joukko on niin henkisesti vahva, että tästäkin asemasta tullaan vielä ylös tässä pelissä. Ja näin on pakko uskoa. Me uskomme kaikki sillä tavalla, että Suomi tästä nousee. 3-2 Kanada siirtyy ottelussa johtoon. Ja kuten Erkka totesi, niin ensimmäistä kertaa tässä turnauksessa Suomi on ottelussa tappiolla. Ja nyt sitten vain katsotaan, millä tavalla me pystymme tästä kokoamaan itsemme. Pitkän kiekon jälkeen aloitus Kanadan puolustusalueelle. Tämä kolmatta erää on pelattu nyt koko ajan kentän päädyistä. Tämä on tämmöistä pienen alueen peli ja kaksinkamppailu.
Siinä kanadalaispakki Brent Wawrinka. Esa Kukoivu luo joukkueeseen tahtoa. Sitä tahtoa pitää olla kanadalaispelaaja. Jälleen vaihdetaan aloituksesta pois. Sitä ei Greg Parks oikein välttämättä ymmärrä. Ja Fabiano Joseph kurvailee kohta siihen aloitukseen. Kanadalaiset kaikilla tavalla koittavat peliä jäädyttää ja häiritä. Sillä tavalla Suomen pelistäkin tietysti saadaan tehoa vähän pois, mutta siitä lähtee kyllä poikien karvaus. Ja nyt pojat sitten pelli tauki niin rajusti kuin vain ikinä pystytte. Ja sitten vain kiekko ja Corey Hirschin selän taakse. Ville Peltosta siinä haetaan. Peltonen ei kiekkoon pääse. Hämäläinen. Jere Lehtinen. Vasko ottaa häntä. Jere saa kaivettua kiekkoa hetken aikaa. Sinne tulee Ville Peltonen myöskin potkimaan. Ja ruuhkaa yrittää Derek Meyer kanadalaispakki tehdä. Ja siitä haetaan vetopaikkaa. Hyvä syöttö loukulle tulee. Ja siitä yrittää suomalaispelaaja lurittaa. Ja Derek David Haalokka kaataa suomalaispelaajan. Suomi hakee nyt vuorostaan sitten ylivoimapelillä. Tällaisella puolittaisella ylivoimapelillä. Ja nyt se ylivoimapeli sitten on tulossakin. Katsotaanpa nyt korkeasta mailasta ajassa 45-18 kanadalaisrangaistus. Siinä oli David Halak tässä tilanteessa. Ja kuitenkin rangaistusaitiossa on Derek Meyer. Eli tästä tilanteesta rangaistus ei tullut. Korkea mailla rangaistuksen syynä ja Suomen ensimmäinen etsikkoaika. Hyvä paikka oli äsken jo, kun kiekko pyöri inhottavasti siellä Corey Hirschin edessä. Nyt Raivo Helminen oman ketjunsa kanssa ja nyt pojat tehkää maali. Janne Ojanen on tullut tähän ketjuun nyt kolmanneksi hyökkäjäksi. Dixon Mäkelän kanssa aloitus voitetaan. Strömberg ottaa kiekon itselleen ja siitä lähtee mylly käyntiin. Ja Kanadan neljä pyörii ja kova hurja laukaus Ojaselta menee vähän ohi maalin. Jutila Ojanen potkii kiekon hyvin takaisin Jutille. Raimo Helminen on tässä pelin pyörittäjänä. Maali takana on Miksa Mäkelä. Juti vetää sinne maalia kohti ja hööskaappaa kiekon hanskaansa. Tällä tavalla suomalaiset saivat rakennettua ylivoimapeliin Kanadan maalille, mutta siitä ei pystytty ratkaisua tekemään. Timo Jutila on otettu tähän ylivoimapeliin viivamieheksi yhdessä Mika Strömbergin kanssa. Eli näillä kavereilla laukaisuvoimaa kyllä riittää. Ja Suomen ketjuna jatkaa siellä Raimo Helminen, Janne Ojanen, Mikko Mäkelä yhdistelmä. Eli tämä erikoisketju näitä ylivoimia varten, joka on koottu nyt. Suomi hakee vielä vaihtoa. Se kerrotaan kuvan ulkopuolelta, eli Kiprusov tuli kentälle. Ja Strömberg lähtee sieltä pois. Ja aloitus. Ottelua pelattu 5.37, kolmatta erää. Kanadan rangaistus 1.41 jäljelle ja aloitus hävitään. Siitä Kanada pääsee varmasti lyömään kiekon kyllä keskialueen puolelle ja lyö sen Suomen päätyyn saakka. Ja Kanada vaihtaa myöskin uudet alivoimapelaajat kentälle. Raipe Helminen on tässä ketjussa se pelaaja, joka kiekon ylös tuo. Kuinka hyvin tämä Malmössä pelaava pelaaja onnistuu. Hyvin onnistuu Janne Laukkanen. Janne Ojanen lyö kiekon Timo Jutilalle kulmaukseen. Mäkelä jättää hyvin Helmiselle ja mylly lähtee jälleen käyntiin. Nyt vaarallisesti joutuu Helminen pelaamaan siniviivalla ja sitten syöttö poikittain, jonka Lamsi puolittain katkaisee. Ja sitten uusi paikka Suomea. Suomalaispelaaja taklataan rajusti maalin takana. Sitten poikittain syöttö pienestä kulmasta. Kiprusov vetää hyvin, pystyy höys peittämään sen ja Halak yrittää tehdä ruuhkaa sinne. Rännin kautta siellä pitäisi olla ja onkin. Raipe Helminen vastassa. Rangaistusta vajaa minuutti jäljellä ja Suomi pyörittää. Jutila ja nyt pojat maali. Väkisin maali pitää tehdä Helminen. Neljä on Kanadalla kasassa. Jutilan harhautuslaukaus Kiprusoville. Liian pieni kulma, sitä Kipru ei voi vetää. Hyvin on pidetty Ojanen maalin edessä. Mäkelä, Jutila, Mäkelä. Ojanen on siellä neljön keskellä. Häntä tuupitaan ja sieltä laukaus ja kimpoaa yli maalin. Ja kimpoaa kaiken lisäksi keskialueelle. Ei mahda mitään. Vajaa puoli minuuttia rangaistusta jäljellä ja rangaistus on tulossa. Kiinni pitämisestä näyttää Rob Hearn. Ja valitettavasti se rangaistus tulee suomalaispelaajalle. 46-52 Tapparan hyökkääjä pelaa Janne Ojanen rangaistusaitioon. Eli Suomen ylivoima kuivui siihen. Ja tämän jälkeen alkaa sitten taas piinalliset ajat. Näissä tilanteissa niin vaan pää kylmänä, koska tuolta tätä ottelua ei missään tapauksessa voiteta. Näissä erikoistilanteissa, niin kuin tiedetään, niin Kanada tekee paljon tämmöistä valmistavaa työtä. Heillä on oma videovalmentaja, joka ottaa kaikki pelit yleensä. Heillä on katsomovalmentaja, joka on yhteydessä mikrofonin tuonne aitioon.
Kanada valmistautuu hyvin näihin etukäteen ja ottaa vastustajasta vahvuudet selville. Ojasen jäljelle 2 minuuttia mailasta kiinni pitämisestä ja nyt Kanada tietysti pelaa omalla alueellaan, sillä ei ole mitään kiirettä. Kun se pääsee hetki kuluttua pelaamaan sitten ylivoimaa, yleisökin siitä jo vähän viheltelee ja hermostuu. Kanada on muutama sekunnin kuluttua täysilukuinen, sitten 1,5 minuuttia pitäisi jälleen Leijonien kestää. Hyvin keskinen katkaisi ja siitä pääsee laukaisemaan hyvin puolustajan paikalta Virta. Ja nyt pojat paikoilee, sieltä tulee 3 kanadalaispelaajaa yhdessä vyöryssä. Virta on yksinään siellä, Kiprusov tulee mukaan ja nyt on paikka Ruaalla. Ja Ruaa vetää maalin, hänen 3. paikkansa tässä matsissa ja nyt hän sen pystyy käyttämään. Se oli heti niitti, kun Suomi alkoi pelata alivoimaa. Siinä oltiin Kanadan alueella aika lailla innokkaasti ja terävä vastahyökkäys Kanadalta. Hannu Virta oli yksinään siellä. Sinne tuli myöskin Kiprusov, mutta Ruaa ratkaisee. Hänelle pelataan kyllä aivan avoin paikka. Kiprusov vielä uhrautuvasti heittäytyy, mutta Ruaan laukaus on niin tarkka, ettei Tammi voi sille mitään. Siinä Brad Suverenka jättää Ruaalle. Ja näin tämä puolustaja numero 5 on ollut rakentamassa 2 Kanadan peräkkäistä maalia, joilla Kanada on siirtynyt 4-2 johtoon. Ja nyt sitä Leijonien taistelutahtoa kaivataan. Nyt sitä kaivataan todella. 47-30 ottelun kokonaispeliaikaa pelattu. Eli kyllä tätä erää vielä jäljellä on vaikka kuinka paljon, jos vain kaikki saataisiin kohdalleen. Ja näyttäkää Leijonat, että 2 maalin takaa jo samasta, kun Kanada nousi, niin siihen myöskin pystyy Suomen joukkue. Saku Koivun ketju on kentällä ja siitä tulee ensimmäinen paikka. Laukaus lähtee sen verran kaukaa Strömbergiltä, että ei ole vaikeuksia Hössillä torjua. Hyvin pelataan jälleen Strömbergille paikka maalin eteen ja siinä on Jere Lehtinen ohjaamassa Strömbergi uudelleen. Suomi joutuu nyt hiukan ottamaan myös riskejä tilanteessa ja se saattaa aiheuttaa sen, että Kanada pääsee näihin ylivoimahyökkäyksiin. Ja nyt ollaan siinä inhottavassa tilanteessa myöskin, että tämän passiivisen pelin Kanada osaa. Eli lyödään näitä roikkukiekkoja, pitkiä kiekkoja. Ja varmaan tulee tätä peliä yrittämään nyt. Siinä erikoistilanne maali ja nopea vastahyökkäysmaali. Kaikki Kanadan vahvuuksia. Mutta nyt on Suomen aika hakea ne omat vahvuutensa. Tätä peliä ei varmaan vielä menetä. Suomi vielä rakentaa ja vaihtaa 6 miehet sinne. Eli siellä on Ojanen, Varis, Alatalo ja puolustuksessa siellä on Strömberg ja Hämäläinen, Maier, Laudsin. Joseph, Ojanen, Ben Paakson kanadalaispelaajista siellä ylhäällä, Hämäläinen. Nyt vain pitäisi pojat pikkuhiljaa niitä maaleja alkaa tulla sitten, ettei mene aivan liian tiukalle. Varis lyö kiekon Kanadan alueelle, se vaihtaa Ojanen, sinne menee myöskin Flashko. Ja sitten jälleen tämä tyypillinen kuvio, josta pitkää kiekkoa ei edes tule, tässä aikaa kuluu Jutila. Alatalo. Varis, ja Varis menee sieltä väkisin, Haalok ottaa hänet koukkuun. Höskin puuttuu hetkeksi peliin, ja Suomen on taas tultava puolustusasemiin Fabian Joseph. Sieltä välistä ei mennä, Laukkanen katkaisee, mutta katkaisee vähän huolimattomasti paitsio. Siinä Dwayne Norris laukoo vihelyksen jälkeen, kiekko kävi keskialueen puolella, mutta jollain tavalla edelleen tuntuu siltä nyt, että nyt ei ole ihan kaikki kohdallaan. 4-2 Kanadalle ja 8-52 ottelun 3. erää pelattu. Ja Suomelta Raimo Helmisen johtama ketju jäällä Jutila. Syöttö Norrisille, Juti paikkaa itse tilanteen, mutta syöttämään hän ei kunnolla pääse. Savage, Norris, Carey ja siinä on Kanadan hyökkäys kolmikko. Mäkelä tulee ulottuvana taitavana pelaajana, jättää sieltä Helmiselle. Helminen koittaa palata Kapaselle, mutta kaatuu viime hetkellä. Ja näin Kanada 3-2 vastaan nopeasti. Kuitenkin suomalaispelaajat tulevat nyt paikalle. Vähän liian helposti kanadalainen päästetään taas maalin eteen. Siinä ei kukaan ottanut Savicea kiinni, kaikki vain pitivät miehiä maalilla. Kapanen, Helminen,
Ja Helminen polkee ja odottaa sieltä puolustajaa, joka ei ole paikalla. Carrea taas kanadalla kaksi pelaajaa vapaana. Terävä laukaus menee vähän yli maalin. Carrea oli siinä laukojana. Ja siinä Kanada paikka uudelleen. Ja terävästi kiekko pomppaa sieltä Plexista, aina siinä maalivahdin pitää olla hyvin tarkkana, ettei hän päästä kiekkoa putoamaan jäähän. Nämä kehotukset eivät vielä Suomea liikuta, nämä sen sijaan liikuttavat. Suomi taistelee aloitus Suomen puolustusalueelta. Nedved ja Keskinen aloituksessa vastakkain. Ja Nedved koukkii kiekon Schreiberille. Palo, Nedved, Virta, palo uudelleen. Kiprusov ja näin vähän tehdään peli lisää tilaa. Kiprusov pelaa Niemisen Mikalle, mikä näkee hyvin poikittain nousevan pelaajan. Kiprusovin veto suoraan päin kanadalaispuolustajaa Brad Werenkaa. Ja tämä nyt tuntuu olevan vähän joka paikassa sitten mukana, missä Kanadan ratkaisuja tarvitaan. Pitkää kiekkoa ei tule, Tammejukka tulee sieltä ja katkaisee. Schreiberille hän yrittää kiekon lyödä, mutta lyö sen saman tien sitten yli reunuksen. Ja kanadalaispelaajat ovat vaatimassa tästä jopa rangaistusta Jukalle. Aloitus ainoastaan. Suomen puolustusalueelle ei sitä mitään rangaistuksia anneta. Jarmo Myllys siellä tänään Suomen luukkumiehenä, kun suomalaispelaajaa vaihdetaan. Vähän totisia ilmeitä Suomen pelaaja-aitiossa tällä hetkellä on. Mutta vielä ei siis totisuuteen mitään syytä ole. Noin 10 minuuttia tehokasta peliaikaa ottelusta jäljellä. Mutta se on selvää, että pian sen maalin on tultava, jotta päästään sitten lopussa vielä taistelemaan ja luukuttamaan oikein kunnolla. Carrea. Ja Carrea vetää tosi kovan laukauksen, jonka Tammi torjuu Koivu. Ja nopeasti pystyy Lehtiselle. Peltonen mukana. Ville ajaa sinne Kanadan maalin taakse. Carrea. Hämäläinen. Tässä sitä aikaa kuluu, Hämäläinen ja sinne vai sisään kiekkoa ja nopeasti perään. Tämä on oikeastaan ainoa keino nyt saada rakennettua jotain Koivunsa kuin kova taklaus, jolla kuitenkaan ei ole vaikutusta Kanadan hyökkäyksen rakenteluun. Peltonen, Johnson, Schlegel. Schlegel uudelleen ja juuri tällaisia sieltä tulee. Nyt kiekko sitten pomppaa yli reunuksen myöskin ja Rob Hearn pistää aloituksen luonnollisesti Kanadan puolustusalueelle. Siinä tulee tämä Carrean tosi kova laukaus ja kun se vielä tulee pelaajan jalkojen välistä, niin Tammi ei oikeastaan muuta ennätä kuin seisoa kiekon tiellä ja se nyt on tässä tilanteessa pääasia. ...20 torjuntaa Jukalle ottelussa. Janne Ojanen aloittamassa suomalaispelaajista. Ja nyt siellä on ketjussa pelaavat Ojanen, Helminen, Mäkelä. Eli Lindström Aravirta on pistänyt uuden miehityksen sinne, eli vaihtanut systeemejä. Ja tällä tavalla haetaan sitten lisää voimaa ja lisää taitoa kentälle. Hyvin pelataan Raipelle paikka ja siitä Raipe yritänyt väkisin runnoa kiekko sisään. Ei mene. Suomella oli hyvä paikka, mutta ei onnistu Raipe Helminen tekemään maalia. Ja pitkä kiekkokin liruu sen verran hitaasti. Taas kalliita, arvokkaita sekunteja menee monta, monta kappaletta. Siinä oli Raipella paikka ja siellä on niin monta pelaajaa edessä, että ei Raipe siitä sumasta saa kiekkoa millään lyötyä sisään. Todennäköisesti Suomi on nyt siirtynyt kolmeen kentälliseen ja pyrkii näin tiivistämään peliä. Corey Hearn on ehdottomasti ollut yksi Kanadan kulmakivi ja 28 torjuntaa ottelussa. Kyllä Suomi on päässyt pommittamaankin. Nyt se ei pääse pommittamaan, kun Kanada voittaa aloituksen omalla alueellaan. Schreiberia sidotaan, mutta tällä kertaa sitominen on sen verran puhdasta, että siitä ei jälkiseurauksia Suomelle tule. Sitten vuorostaan Helminen otetaan irti, Ojanen. Mäkelän Miksa leikkaa hyvin mukaan, Jutila ja sinne vain maalin eteen. Nyt jälleen Hös pudottaa kiekon hanskastaan ja Kanada lyö pitkän kiekon. Siinä oli hyvä tilanne, jossa Miksa Mäkelä oli maalin edustalla Corey Hössiä häiritsemässä. Vielä enemmän miehiä tuonne Kanadan maaliedustalle. Kun saadaan paikka, niin välittömästi hyökkääjät mukaan kulmista ja sieltä tulee reboundeja.
Kanada vaihtaa myöskin varsin aktiivisesti nyt tässä kolmannessa erässä. Esa Keskinen, Mika Nieminen, Marko Palo, Kiprusov, Virta, siinä Suomen yhdistelmä, eli se ei ole muuttunut minnekään, Kiprusov. Ja Kanada on selvästi nyt puolustusasemiin joutunut, Maa Castley, Schlegel. Nämä kaksi kaverusta ovat siis Kanadan puolustuksessa. Ja Suomella on jatkuvasti miehiä paljon, joten helposti Carrea pääsee nopeana luistelijana Suomen alueelle ja kuluttamaan sitä aikaa. Kiprusov, Dwayne Norris, Virta ajaa häneen kiinni, Kiprusov yrittää pitää miestä kiinni, Keskinen estää kanadalaispelaajista Norrista ja estää sillä tavalla, että saa hänet ajettua laittaa vasten ja rangaistus on tulossa. Korkeasta mailasta on tulossa rangaistus ajassa 52.01 ja se tulee suomalaispelaaja Esa Keskiselle. Timo Jutila, Suomen joukkueen kapteeni, mielestäni aivan oikein käy nyt jututtamassa ottelun päätuomari Rob Hearnia. Ja tässä tämä tilanne tulee uudestaan, jossa Norris ajaa kulmaan. Ja kyllä siinä Keskinen nostaa Norrisin mailaa. Joo, siitä tämä jää. Todennäköisesti tulee, että toi maila nousee kuitenkin kasvojen korkeudella. Pahimpaan mahdolliseen paikkaan tulee suomalaisen rangaistus. 52.01 on kokonaispeliaikaa pelattu, eli sekuntia vaille 8 minuuttia kolmatta erää jäljellä ja Suomi joutuu siis alivoimaa pelaamaan. Ja kun senkin aikana on jonkunnäköisiä riskejä otettava, tietysti ei nyt sellaisia riskejä, että siitä Kanada pääsisi suoraan vyöryttämään, mutta joka tapauksessa tässä on jotain tehtävä. Ja Nepen voittaa aloituksen. Astley. Ja paha on suma edessä. Korkea maila näin. Siellä onneksi Rob Hearn jo levitti kyllä kätensä sen merkiksi, että sitä ei olisi missään tapauksessa hyväksyttykään. Suomen vastaisku. Antaa mennä pojat vaan. Nyt on pakko tulittaa Saku Koivu. Koivu odottaa sieltä Strömberiä. Carrea ottaa kiekon ensin. Nedved. Verenka. Renka kuluttelee aikaa. Jari Lehtinen on suomalaispelaajista siellä ottamassa korkealta kiinni. Nedved, Tammi ja 1.24 Esa Keskisen rangaistusta jäljellä. Siinä uudelleen Nedvedin paikka. Ja suomalaiset vaihtavat uudet alivoimapelaajat jäälle. Helminen ja Kapanen ovat hyökkäjistä kentällä. Ja siitä Kapanen pääsee hyvin väliin ja pääsee työntämään kiekon keskialueelle. Yritti siinä myöskin vahvasti mennä Kanadan alueelle. Ja niin suomalaispelaajat katkaisevat Kanadan. Nyt ei ehkä tosissaan yritäkään ylivoimapeliä pelata. Vähän siltä näyttää. Se antaisi meille pienen mahdollisuuden päästä yllättämään. Jutila odottaa siniviivalla kanadalaisen ratkaisua. Johnson tuo kiekon yli viivan. Janne Laukkanen ei pääse katkaisemaan, vaan Greg Johnson ottaa kiekon. Sitten vuorostaan Ruan. Syöttömaalin edustalle oli yritys, joka päättyy siihen, että Suomi pääsee katkaisemaan. 45 sekuntia rangaistusta jäljellä hyvin. Kapanen näkee Helmisen. Helminen vetää kovaa. Verenkasta pomppaa kiekko yli Kanadan maalin. Schreiber. Verenka. Ja nyt kohta sitten aletaan päästä siihen tilanteeseen, että Suomi saa miehistön täysilukuiseksi. 5 minuuttia rangaistusta vielä jäljellä. Virta ja rauhallisesti kiekko keskialueelle. Marko Palo suomalaispelaajista ylhäällä. Suomen pitää nyt ottaa ylhäältä kiinni. Nyt on yksinäinen yritys Hannu Virralta ja Virta odottelee niin kauan, että maalin edustalle joku menisi. Hyvin sinne menee Mika Nieminen, mutta ei pääse kunnolla ohjaamaan. Palo pelaa Niemiselle. Suomi siis pelaa alivoimaa edelleenkin. Vielä 10 sekuntia ja silti Kanada on omalla alueellaan vaikeuksissa. Tästä se pitäisi vielä syttyä se Leijonien peli, jos se on syttyäkseen. Nimittäin 6 minuuttia on juuri nyt tehokasta peliaikaa jäljellä. Ja Kanadanne 4-2 johto. Suomi on täysilukuinen. Nyt sitten pojat pellit auki. Pahasti pomppaa Tammen lähelle kiekko. Alok. Schlegel. Ja sitten paha virhe tulee, josta pääsee jälleen Greg Parks väliin. Ja siitä taitaa tulla tämän ottelun niitti. Ei voi mitään. Mika Strömberg kaatuu keskialueella. Ja Greg Parks niittaa kiekon maalin ajassa 54-19. Ja nyt Kanada on siirtynyt 5-2 johtoon. Joo, kyllä tää oli nyt todella paha takaisku.
virheen jälkeen pääsee kuitenkin niin vapaaseen paikkaan ampumaan, että Tammi ei sitä pysty enää ottamaan kiinni. Vahinko, että näitä virheitä on nyt sitten kertynyt oikeastaan ne kaikki virheet tähän samaan peliin. Eli Suomen peli on ollut tässä turnauksessa käytännössä ennen tätä ottelua varsin virheitöntä. Ja puolustuspeli nimenomaan on toiminut hyvin. Nyt kaksi Kanadan maaleista on tullut selvästi suomalaispuolustuksen virheestä. Eli yksi maali tuli Janne Laukkasen virheestä. Siitä Laskou teki tämän tärkeän 2-1 kavennuksen. Ja nyt Stömperin Mika kompuroi keskialueella ja siitä Kanada niittaa jo 5-2 taululle. Ja nyt tarvittaisiin sitä kuuluisaa ruotsalaista ihmettä sitten tässä ottelussa. Kolmen maalin takaa ja asema Kanadaa vastaan ottelun kolmannessa erässä, kun sitä on jäljellä 5 minuuttia ja osat päälle, niin kyllä se on kova paikka. Mutta loppuun saakka Suomen leijona yrittää ja taistelee. Ville Peltoselle kiekko pelataan. Peltonen ei kiekkoon otetta saa. Norris, Savage. Nyt Jari Lehtinen ottaa miehen irti maalin edustalta. Ville Peltonen. Norris on siellä kanadalaispelaista ylhäällä. Strömberg. Ja nyt kaatuu vuorostaan Norris ja Strömberg pääsee yli siniviivan ja ajaa sinne päätyyn. Verenkan hän taklaa irti kiekosta ja ruuhkaa siellä tekee Savage Saku Koivun kanssa. Ja sitten peli poikki. Brad Verenka istuu siellä kiekon päällä. Ja Suomi saa luonnollisesti aloituksen Kanadan alueelle. Ja tässä tämä valitettava vahinko vielä Strömbergin Mikalle keskialueella, josta Greg Parks täräyttää tämän turnauksen ensimmäisen maalinsa. Greg Parks, joka nykyisin pelaa Ruotsin Elitseriensä Leksand CF:n joukkueessa. Siinä juuri mies. Siinä pidetään Janne Ojasta vähän mailasta kiinni näin. Kanada pääsee Suomen aloitusvoiton hyödyntämään ja lyömään kiekon sinne ränniin, josta väkisin ne leijonat yrittävät sitä vielä kaivaa. Hön pistää pelin poikki. Selvästi on todella Kuri Lindström vähän muuttanut näitä kenttämiehityksiä. Ja kolmeen ketjuun on siirretty, jotta saadaan liikkuvuutta ja voimaa peliin. Ojanen, Helminen, Mäkelä, siinä on Suomen ketju nyt kentällä. Jutila Laukkanen puolustuksessa. Nedved voittaa aloituksen. Rua hakee Nedvedia maalin edestä. Nopea Suomen vastaisku tyrehtyy siihen, että Miksa hukkaa hetkeksi kiekon. 15,5 minuuttia ottelua jo pelattu. Jutila Laukkaselle ja Laukkanen kiekko päätyy. Ja sitä kautta Miksa Mäkelä ajaa perään Schlegelle. Ja sitten Ruaa oikein heilauttaa mailaansa. Nedved, Schreiber mukana hyökkäyksessä. Nedved menee väkisin. Tammi. Ja ei pääse Jukka edes käynnistämään peliä. Ja Kanada saa aloituksen Suomen alueelle. Toisessa erässä Suomella oli otetta siinä alussa, mutta kyllä ei ole Suomi saanut nyt kolmannessa erässäkään niin missään vaiheessa peliä käytiin. Jukka Tammi on valmiina Suomen maalissa. Greg Johnson kanadalaisaloittajista ja suomalaisaloittaneissa Keskinen, Maier ja Pahasti on jälleen siellä Kontos ohjaamassa korkealla mailallakin. Hivenen, Marko Palo. 4 viimeistä minuuttia lähtevät nyt liikkeelle. Palo syöttö Niemiselle. Nieminen ei pääse ohjaamaan maalin eteen. Sen sijaan Palo kaivaa kiekon itselleen. Nieminen, Astley ja Virta ei pysty pysäyttämään. Kiprusov. Virta, Keskinen, siinä 4 miehen linja Kanadalla nyt viivalla, Höös. Lähtee käynnistämään, Nieminen saa kiekon nopeasti maalin eteen ja siinä on hyvä ohjaus, mutta Marko Palo ei pysty tätä reboundia lyömään Höösiä kohti. Hämäläinen ei kiekkoon pääse, sinne yritti Virta pelata ja sitten taas ilmaiseksi Kanadalle paikka. Kontos yksin maalin edustalla ja Tammen Jukka torjuu. Aivan avoimia paikkoja Kanadalle. Nyt Solokinen avautuu, kun Suomi joutuu pelaamaan niin avointa peliä. Kariya ja sieltä tulee Maierin Lovsinin laukaus siniviivalta. Keskinen maalin takana Kontos. Parks ja maalin edestä hyvä ohjaus Kariyalta ja Tammi taas torjuu. 3 viimeistä minuuttia lähtenyt liikkeelle. Parks ja Kanada pyörittää.
Se pyörittää tällä hetkellä kuin ylivoimapeliä, vaikka Suomikin pelaa viidellä kenttäpelaajalla. Erik Hämäläinen. Ja Suomi vaihtaa vielä uusia pelaajia jäälle. Ja huolimaton syöttö. Liian hiljainen syöttö Erik Hämäläiseltä, johon Greg Parks pääsee väliin. Laskou, Koivu, Peltonen. Ja Jere Lehtinen vielä menee väkisin ohi. Laskou ajaa maalin eteen ja lentää siinä samaan läjään, jossa on neljäkin kappaletta vaaleanpaitaisia leijonapelaajia. Ja sieltä ei kukaan kiekkoa pysty toimittamaan eteenpäin. Peltonen, Koivu jatkaa nurkkauksen, jonne menee Lehtinen, Kysterien. Koivu, häntä huito O'Coin, Edwin O'Coin, taas tämä kaksikko on tullut kolmanteen erään mukaan. Jere Lehtinen maalin edessä, siihen tulee hyvä syöttö, Peltonen nyt taas peli, tämän ryhmän peli kulkee, kaksi viimeistä minuuttia ottelusta lähtevät liikkeelle. Ja syöttö tulee ja laukaus tulee, menee vähän ohi maalin. Sihtikään ei ole nyt kohdallaan, vaikka yritystä on kovasti, Laukkanen hyvin poikittain. Ja nyt haetaan siellä Strömberille paikkoja ja siitä ohjaus ja kiekko pysyy Suomella nyt koko ajan hallussa. Ja tämän jälkeen Kanada lyö pitkän kiekon. Siinä oli pitkästä aikaa, tai oikeastaan ensimmäisen kerran tässä ottelun kolmannessa erässä suomalaisotetta Kanadan alueella. Mutta tässä oikeastaan toivottomassa takaa jo tilanteessa, niin ei Suomi pystynyt sitten ratkaisua tekemään. Vähän toisen näköisiä ilmeet ovat Kanadan aitiossa kuin Suomen aitiossa. Jutila nopeasti kiekko kohti Kanadan aluetta ja Kanada pääsee ylivoimahyökkäykseen. Wayne Norris, Karia, syöttö Norrikselle. Tammi on poikittain ja pitkittäin siellä, mutta Norris jo nostaa maalin edestä yli Suomen maalin. Jos Suomen peli ei ole tänään lähtenyt käyntiin, niin Kanada on pelannut kyllä, ei nyt varmaan voi sanoa täydellistä peliä, mutta onnistunut todella hyvin omassa pelissään, että puolustanut hyvin ja varsinkin nämä nopeat vastahyökkäykset. Ja sitten erikoistilanteet, ne on ollut tässä pelissä niin Kanadan eduksi. Kanada on ilman muuta tässä pelannut tämän turnauksen parhaan ottelun. Jälleen terävä laukaus, jonka Tammi torjuu. Norris ottaa irtokiekon. Keskinen pystyy Niemiselle. Norris, Karia. Syöttö Savitsille. Siellä on Astley, palo ei saa kiekkoa mukaansa. Ja ottelun viimeinen minuutti lähtee liikkeelle, niin tässä valitettavasti vain käy, että leijonat takkiinsa ottavat, ei mahda mitään. Suomen taistelu ei ole tuottanut tulosta. Ensimmäinen tappio tässä turnauksessa tulee kaikkein pahimpaan paikkaan. Kanada on ollut nyt vahvempi, se on ollut pystynyt hyödyntämään tilanteensa, mitkä se on hankkinut huomattavasti paremmin. Suomellakin niitä paikkoja oli ja 2-0 paikassa näytti tosi hyvältä. Nyt on Keskisellä vielä paikka ja Keskinen harhauttelee ja siinä pelataan tilanne, josta Jere Lehtinen tekee maalin. Ajassa 59-25 Jere Lehtinen tekee Suomen kolmannen maalin, mutta liian myöhään tämä maali tulee, kun kaiken lisäksi vielä Kanada pääsi tekemään tämän viidennen maalin. Se oli Jerille kolmas maali tässä turnauksessa. Esa Keskinen järjestää hyvin paikan. Siitä Nieminen ja sitten Jere Lehtinen ja tilanne on Kanadalle 5-3. Siihen luonnollisesti syöttäjiksi sekä Mika Nieminen että Esa Keskinen. Kyllä Suomi yrittää vielä. En huomannut kumman aikalisä tässä oli, mutta todennäköisesti Suomen ja maalivahti otetaan pois.